puhutaan nyt merkittävästä kehitysloikasta rakennusalalla. Kiinteistöalan toimijoiden pitää tunnistaa riskejä aikaisempaa laajemmin. Me voidaan vaikuttaa omaan ja seuraavien sukupolvien elinoloihin enemmän kuin koskaan. Hyvä. Oikein lämpimästi tervetuloa Kira-ilmasto-ohjelman tulostilaisuuteen. Mun nimi on Teemu Lehtinen, mä oon Kira-hubista. Salla Saukkariipi Green Building Council Finlandilta ja tervetuloa myös mun puolesta. Hyvä, me tullaan moderoimaan kahdestaan tämä päivä tänään. Ja seuraavan 2-tuntisen aikana tullaan keskittyä uusimpiin Kira-ilmasto-ohjelman tuloksiin aiheella kiertotalous ja fiksu purkaminen vähähiilisen rakentamisen vauhdittajina. Meillä on 7 hanketta esittelemässä tuloksiaan. Käydään myös yhteinen paneelikeskustelu ja sitten katsotaan itse asiassa ohjelmaa hetken päästä lisää. Tänään myös meillä on Menti käytössä, eli etäosallistujat pääsee seuraavan 2-tuntisen aikana laittamaan helposti ja anonyymisti myös omia kysymyksiä, kommentteja hankkeelle ja keskusteluun mukaan. Me nostetaan niitä sitten mukaan sopivissa määrin. Ja tuosta ruudulta näkyy toi Mentin koodi, eli menti.com, ja sitten mennään 45332592, niin pääsette laittamaan sinne niitä omia kysymyksiä. Meillä on myös erityinen päivä tänään siltä osin, että meillä on työelämään tutustuminen TET-harjoitteluviikko täällä Marjanolla ykkösellä, ja meillä on tänään ollut 8 tettiläistä mukana valmistelemassa myös tätä tilaisuutta, ja siinä he ovat. Otetaan he mukaan myös tähän lähetykseen ja pienet kuulumiset sieltä. Olkaas hyvä. Moikka. Moi. Mä oon Paveli ja mä oon Viikin normaalikoulusta. No niin, Viikistä. Joo. Hyvä. Millainen viikko teillä on ollut? Tosi mukavaa ja silleen oppii paljon asioita enemmän kuin koulussa mun mielestä. Ja se on paljon kivempaa. Nyt on ollut 3. päivä. Mahtava juttu. Oli kiva hostaa teitä tänään täällä meidän Urban 3 tilassa. Kiva, että pääsitte. Yes. Kiitos teidän työpanoksesta myös. Kiitos sama. Kiitos. Hyvä. Mutta eiköhän mennä sitten katsoa tämän 2-tuntisen ohjelmaa vähän tarkemmin. Eli tosiaan 7 hanketta. 7 hanketta ja käydään jokaisen kanssa ensin lyhyt 5 minuutin esittely tuloksista. Eli ensimmäisenä purusta säilöön ja kiertoon ekokumppaneilta, sitten rakennusosien laajamittainen uudelleenkäyttö Forssan kaupungilta, Terra AI, älykkään vähähiilisen maankäytön ratkaisu Sitovaissilta, elinkaariominaisuuksien arviointi ja toteutus EKAT RTS:ltä, vähähiilisen krematorion hankintaselvitys Makonilta, vähähiilisen korjauksen purun elinkaarimalli Vantaan kaupungilta ja sitten ratuohjeet vähähiiliseen korjausrakentamiseen Mittaviivalta. Ja sitten käydään vähän yhteinen syvempi keskustelu, miltä tämä kokonaisuus näyttää, millaisia mahdollisia synergioita hankkeiden välillä on löydettävissä, mikä on nykytila tässä teemassa ja miten tästä eteenpäin kohti tulevaisuutta, mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Tämän keskustelun jälkeen meillä on sitten vielä lyhyet tutkimuslaitosten ajankohtaiskatsaukset. Meillä on 4 tutkimuslaitos kertomassa heille ajankohtaisista tutkimusteemoista ja mahdollisista yhteistyökuvioista, jos vaikka projekteihin haluaa tulla mukaan tietyllä teemalla ja niin edespäin. Siellä on Metropolia, VTT, Aalto-yliopisto ja Tampereen yliopisto sitten mukana. Ja ihan lopussa meillä on sitten lyhyt Business Finlandin rahoitusinfo, erityisesti tuohon Go Research Instrumenttiin Virpi Mikkoselta. Ja pyritään lopettaa sitten viimeistään 3. Mutta tällaisella ohjelmalla tänään. Kyllä, tiukka aikataulu, mutta paljon asiaa. Joo, ja kun on tiukka aikataulu, niin pyritään pitämään näistä annetuista minuuteista suht tarkasti kiinni, niin ei sitten syödä jonkun toisen aikaa sieltä.
Mutta eiköhän sen pidemmittä puheitta lähetä sitten rullaamaan. Eli mä haluaisin kutsua ensimmäisenä lavalle säilöhankkeesta Karoliina Tuukkasen ekokumppaneilta. Olkaapa hyvä. Ja tuosta mikkiä siitä sitten eteenpäin. Joo, hyvää iltapäivää kaikille ja hei vaan ja terveiset Pirkanmaalta Tampereelta. Hauska olla täällä. Tämä on aina asiantuntijalle paha, kun pitää 5 minuutissa yksi tommonen vähän reilu vuoden hanke puhua pussiin, mutta katsotaan, että miten mulle käy. Kysymyksessä on siis tosiaan ympäristöministeriön rahoittama Next Generation EU-säilöhanke, jossa testattiin erityisesti tiilien ihana irrottamista ja siihen liittyvää välivarastointia ja mietittiin myös vähän CO2-päästöjä ja kustannuksia ja sitten tarkoituksena on tästä kehittää ihan tämmöinen toimintamalli, joka olisi mahdollisimman funktionaalinen. Nyt ollaan siis lähellä käytäntöä, eli nyt ollaan jo siellä, että mitä pitää kunnissa tapahtua eri tavalla, jotta uudelleenkäyttö on mahdollista ja ollaan pyritty niin kuin kaikessa meidän toiminnassa mahdollisimman konkreettiseen lopputulokseen. Me ollaan tosiaan ekokumppanien alainen tämmöinen Kiertalous Pirkanmaa, maakunnallinen kiertotalouden kehittämiskeskus ja me toimitaan erityisesti Pirkanmaalla ja keskitytään katu- ja maanrakentamiseen, talonrakentamiseen ja teollisiin symbiooseihin. Ja nyt ollaan tosiaan tässä talonrakentamisen teemassa ja mun kollegani Heikki Moilanen on sitten ollut tässä säilöhankkeessa mun kanssa asiantuntijana. Me ollaan oltu päätoteuttajia ja sitten meillä on ollut Tampereen yliopisto ja Nokian kaupunki ja Oriveden kaupunki tässä mukana. Ja me irrotettiin yhteensä 50 000 tiiltä ehjänä Nokialla ja Orivedellä, ja sitten mietittiin ihan se ehjänäirrotuksen hankinta, mietittiin, että miten se tehdään se itse ehjänäirrotus, mietittiin välivarastointi, ja sitten mietittiin myös tosiaan ne CO2 ja kustannukset. Ja prosessi on hyvin, hyvin tarkasti dokumentoitu, ja tästä sitten lopputuloksena syntyy tämä toimintamalli, jossa tämän tyyppisiä elementtejä tarkastellaan, että mitä pitää tehdä, jotta päästään siihen, että jossain vaiheessa meidän rakennettu ympäristö, sitten kun se tulee elinkaarensä loppupäähän, joka toivottavasti on mahdollisimman myöhään, niin oikeasti toimisi meille niin kuin rakennusosavarastona. Ei ehkä ihan siellä vielä olla, mutta toivottavasti ollaan sitä kohti menossa. Ja tästä toimintamallista niin me julkaistaan se nyt tällä viikolla tunnin tietoiskussa. Siitä löytyy nettisivuilta meiltä ja sitten esimerkiksi tuolta Kisusta tietoa. Eli tämän viikon torstaina kello 14-15 niin esitellään tämä toimintamalli ja sitten myös niitä CO2- ja kustannuslaskentojen tuloksia. Ja seuraavista askeleista sen verran jätän teidät lukemaan tätä kalvoa, mutta tuossa Heikin kanssa vähän tankattiin ensimmäistä kertaa sillain tarkalla silmällä niitä aika uunituoreita CO2- ja kustannuslaskelmia ja sellainen niin kuin tavallaan mun mielestä aika mielenkiintoinen alustava löydös sieltä tuli, että näissä meidän piloteissa, varsinkin Orivedellä, jossa irrotettiin eniten tiiliä ehjänä, niin kustannukset on enää noin 8-9% neitseellisten materiaalien kustannuksista. Ja sitten me kuitenkin säästetään 80% CO2. Ja nyt jos me katsotaan sitä koko rakennuksen elinkaarta ja paljonko ne niin kuin rakennusosien kustannukset on siitä rakentamisen kustannuksista, niin se on muutenkin niin minimaalisen pieni. Et nyt jos me ollaan tilanteessa, missä se on enää 8-9% kalliimpaa se uudelleenkäyttö, plus että me säästetään ihan valtava määrä CO2, niin kyllä se melkein on se lopputulos se, että ei ole enää mitään syytä, miksei me varsinkin tiilien osalta lähdettäisiin uudelleenkäyttöä tekemään hyvinkin laajamittaisesti. Ja asenteissa ja osaamisessahan tämä nyt sitten tavallaan pitää tapahtua tämä seuraava muutos. Kiitoksia. Kiitos Karoliina. Jatketaan kysymyksien osalta sitten paneelissa ja hienosti pidetty ajasta kiinni. Sitten mennään seuraavaan, eli rakennusosien laajamittainen uudelleenkäyttö ja Antti Heinilä Forssan kaupungilta. Sama ohjeistus tuosta mikkiä tästä esitystä eteenpäin ja 5 minuuttia. Hyvä. Kiitoksia, terveisiä, ei ihan Pirkanmaalta saakka, vaan tästä välistä Forssasta. Rakennusosien laajamittainen uudelleenkäyttö. Meillä oikeastaan lähtökohtana oli sellainen romanttinen muistikuva-ajatus, että aikoinaan Forssa oli merkittävä rakennustuoteteollisuutta. Yksi vanha forssainen kuru sanoi, että Helsingin lähiöt on rakennettu Forssassa, sinne on vaan kuljetettu paikalleen. Ja oikeastaan tätä ajatusta lähdettiin vähän miettimään, että voisiko Forssalla olla roolia siinä
siinä sitten tässä seuraavassa vaiheessa, eli tällaisia jopa isompia rakennusosia, niin niiden uutena kauppapaikkana ja että mitä se vaatisi. Meillä hanke jakautui 2 osaan, joista toinen on, niin se unohdin sanoa, että Hämeen ammattikorkeakoulu on meillä kumppanina hankkeessa ja Olli on tuossa myös mukana sitten hankkeen edustajana. Ensimmäisessä vaiheessa teetettiin selvitys, kirjoituspöytäselvitys aiheesta. Kierivä oli sitä toteuttamassa. Ja sieltä varmaan tämä on teille ammattilaisille varmaan aika triviaali kaavio, mutta tavallaan hahmotettiin meidän eri rooleja prosessissa. Ja siellä on muun muassa nämä oranssit pallurat, äsken puhuttiin kuntien roolista, tunnistettiin kuntien erilaisia rooleja. Ja sitten tämä meidän hankkeen tavoitteena ollut, tämä puhuttiin second hand pro market, niin se kauppapaikka, että minkälainen tehtävä sillä voisi olla tässä purkamisen uudelleenkäytön prosessissa. Toisena osana Hämeen ammattikorkeakoulun osana, siellä lähdettiin mallintamaan sitten simulaatio, minkälainen kokonaisuus tämä osien uudelleenkäyttö olisi. Ja myöhemmin keskustelussa Olli pystyy tästä simulaatiomallista kertomaan paljon enemmän, mutta ajatuksena se, että me löydetään purkukohteilta aikaikkunat, jolloin siellä on tietyt komponentit saatavilla, rakennuskohteilta vastaavat aikaikkunat, milloin nämä komponentit olisi käytettävä. Ja sitten siinä välissä sitten niin kuin puskurina olisi sitten tämä kauppapaikka, missä niitä voitaisiin tarvittaessa pitämään varastossa ja odottamassa käyttöä. Sainko mä pähkinänkuoreen tänne Olli kohtuullisesti? Hyvä. Sitten ehkä niitä tietynlaisia haasteita, mitkä varmaan on myös meille kaikille tuttuja. Lähdetään tällaisesta perusinsinöörin keittiöpsykologiasta, eli tämmöinen hyvin koeteltu tieteenala. Olen ajatellut, että maailmassa on 4 driveria, universaalia driveria. Ensimmäinen on pakko, lainsäädäntö, pakottaa meitä tekemään jotain. Seuraavaan sitten taloudelliset seikat, eli joku asia vaan kannattaa tehdä taloudellisesta syystä tietyllä tavalla. Ja sitten 3. on laiskuus, eli joku asia on helpompi tehdä jollain tietyllä tavalla. 4. sitten on se kaatoluokka jokeri, missä on kaikki muut. Siellä on ideologia, siellä on harrastuneisuus, mitä ikinä voi ollakin. Ja näitä drivereita mietittiin aika tuoreeltaan viime viikon työpajassa vielä, että minkälaiset driverit voisi kannustaa tähän rakennusosien uudelleenkäyttöön. Ja ehkä sinne pakko taloudellinen hyötyosastolle menisi kaikkein eniten tämä aluerakennuttamisen kilpailuvaatimukset. Muistelin esimerkkinä Viinissä, kun suuria alueita on luovutettu gründereille käyttöön, niin siellä on hyvin paljon painotettu sosiaalisia seikkoja. Eli pitää olla tietynlaisia kokoontumistiloja ja tällaisia, ja niistä on kilpailtu. Ne kilpailijat on tosissaan niin kuin toteuttanut hankkeita niin kuin on pyydetty, vaikkei se taatusti ole heille ollut taloudellisesti kannattavaa. Eli noin mittavat aluerakennuttamishankkeet, niissähän tietenkin tämä voisi olla yhtenä kilpailutekijänä, että tietty osa vaaditaan, tai sitten, että kuinka paljon käytetään, niin se olisi niin kuin yhtenä kriteerinä. Sitten mennään ehkä sinne jokeripuolelle, vau-efekti. Siinä oli erittäin hyvä esimerkki, että ollaan niin kuin vanhoista rakennusosista tavallaan tehty joku elementti, mikä jollain tavalla muistuttaa sitä vanhaa paikkaa, mikä halutaan niin kuin kertoa sen uuden rakennuksen tarinassa. Ja samalla kun tuodaan tällainen vau-efekti sinne, niin se ehkä voisi niin kuin omalta osaltaan mahdollistaa enemmän sitten myös niiden muiden rakennusosien uudelleen käyttämistä. Sitten sellainen havainto, ainakin itselleni oli niin kuin viime viikolla oikeastaan uusi havainto. Esimerkiksi Ukrainassa, kun siellä täysin hyväkuntoisia rakennuksia nyt valitettavasti kärsii suuria vaurioita, ei ole korjattavissa, mutta siellä on taatusti rakennusosia täysin niin kuin uudelleen käytettäviä, niin ehkä maailma joutuu miettimään tällaisia asioita. Luojan kiitos, ei täällä Suomessa tällä hetkellä, mutta tällainen kuitenkin tähän teemaan liittyvä seikka. Näin, kiitoksia. Kiitos paljon.
Hyvä. Mennään eteenpäin. Pysytään ajassa edelleen. Kiitos siitä. Terra AI, älykkään vähähiilisen maankäytön ratkaisu. Eero Puurunen, Sitowise. Siitä mikki on päällä Yes. ja klikkeriä. Ole hyvä. Kiitoksia. Kiva olla täällä. Terveisiä Helsingistä. Tämä mun rooli on kahdellakin tapaa pikkusen epäkiitollinen. Ensinnäkin siksi, että täällä on nyt tämä materiaalin kiertotalous selvästi. Mihin päin mä oikein? En vaan kerran vielä. Mitä? Eteenpäin 2 kertaa. 2 kertaa. Joo. Aivan. Yes. No niin. Materiaalin kiertotalous teemana. Tämä meidän hanke ei mitenkään suoraan siihen teemaan kiinnittynyt. Ja sitten toisaalta tämä meidän rahoitus oli tarkoitettu markkinoiden kartoittamiseen ja muuhun tämmöiseen niin kuin alustavaan työhön. Eli todella hienoa, täällä nähdään paljon varmasti, kuten ollaan jo nähty, konkreettisia esimerkkejä. Mulla se konkreettia jää tällä kertaa valitettavan kauas. Ennen kuin kukaan hihkaisee, että älä nyt mitään yritysesittelyä rupea pitämään, niin puolustuksekseni, että tämä tavallaan nyt tämä esitykseni nojaa siihen, että kerron hieman siitä, että mitä Sitowise tekee. Eli meillä on toimipaikkoja ympäri Suomea ja Ruotsia, ja mitä me nyt sitten oikein rakennetun ympäristön alalla tehdään, niin todella paljon erilaista. Ja tämä Terra AI, vähähiilisen ja älykkään rakennetun maankäytön ratkaisu, niin kiinnittyy hyvin moniin meidän palveluihin ja teemoihin. Eli siellä puhutaan kiinteistöistä, puhutaan liikkumisesta, puhutaan strategisemmasta tekemisestä, puhutaan yksityiskohdista, puhutaan hankkeiden elinkaaressa, suunnittelusta, rakennusvaiheesta, ylläpitovaiheesta. Eli tavallaan tämä on tietysti niin kuin valtavan laaja kokonaisuus, ja me ollaan sieltä poimittu niin kuin ehkä nyt sitten rusinoita yritetty etsiä pullasta, että mitkä on ne meidän liiketoiminnan kannalta keskeisimmät teemat, johon me halutaan tarttua. Mutta tosiaan todella laaja kokonaisuus. Tähän Terra AI, tämä nimileikki tietysti viittaa nyt sitten AI-ratkaisujen hyödyntämiseen. Tässä on tutkimuspilotteja tehty siitä, että miten AIta pystytään tässä teemassa hyödyntämään. Nyt valitettavasti, kun ollaan tällä alustavalla asteella, niin niistä en kauhean paljon pysty tässä vaiheessa vielä kertomaan. Ollaan tuotettu kokonaiskuvaa Pohjoismaiden ja Euroopan vähähiilisen maankäytön ratkaisujen markkinasta. Omaa ymmärrystämme siinä parannettu. Luotu kehityspolkua älykkään ja vähähiilisen maankäytön palveluille. Ja sitten lopulta kyseessä tai tähtäimessä on kansainvälinen kasvu, että siihen tämä kaikki tähtää. Ja näytän nyt yhden konkreettisen esimerkin siitä, että mitä näissä AI-piloteissa tai yhdessä näistä on tehty. Ja tämä on itse asiassa näistä meidän piloteista kaikkein viimeinen. Me ollaan hankittu käyttöön meidän mobiilidataa ja rakennetaan sen pohjalta täysin uuden tyyppistä mallia arvioida ihmisten liikkumiskäyttäytymistä, jota sitten tämän tyyppistä mallia voidaan jatkossa tietysti käyttää monenkin tyyppisiin, mutta muun muassa kaavoitukseen liittyviin asioihin. Ja kerron tämän nyt tässä sen takia, että Liikenne- ja väylät-päivillä on ollut tästä jo esitys, että jos teema kiinnostaa, niin voi palata siihen tapahtuman materiaaleihin, niin sieltä löytyy sitten vähän tarkempaa tietoa. No, minkälaisia palveluita meillä tähän teemaan liittyen on? Tietysti monenkinlaista konsulttipalvelua. Meillä on 6 ohjelmistotuotetta, ja se meidän kansainvälisen kasvun kärki on ehdottomasti täällä ohjelmistotuotteissa. Ja täällä puhutaan Lohen kohdalla esimerkiksi tämmöisistä kokonaisvaltaisista paikkatietoratkaisuista. Planect on maankäytön muutoksiin kaavoitukseen liittyvä vaikutusten arviointiohjelmisto. SmartPlus tuottaa erilaisia älykkäitä tausta-aineistoja. Foresta on metsäsektorille, Routa, infran ylläpitoon liittyvä. Infracontrol Online on sitten tämmöinen niin kuin Internet of Things, älykaupunkialusta ratkaisu. Että nämä kaikki kytkeytyy ehdottomasti vähähiiliseen maankäyttöön, ja varmasti tullaan tämän hankkeen tuloksia näkemään sitten muun muassa näissä tuotteissa. Kiitokset. Kiitos paljon.
Hyvä. Ja edelleen ollaan aikataulussa. Pidetään siitä kiinni. Mennään eteenpäin. Ja seuraavana tosiaan Sinisaarimaa. Itse asiassa ei olekaan Sini, vaan Leif Lindgren. Katos vaan, mulla oli väärät muistiinpanot. Elinkaariominaisuuksien arviointi ja toteutus ECAT-hankkeesta. Olepa hyvä. Siitä sitten toi. Joo, kiitokset. Yes. Joo, hyvä. Eli Leif Lindgren ja Rakennustietosäätiöstä ja kerron teille meidän ECAT-hankkeesta, eli elinkaariominaisuuksien arviointi ja toteuttaminen talonrakennushankkeessa. Tässä hankkeessa meillä oli tavoitteena yhdistää olemassa olevaa tietoa eri elinkaariominaisuuksista, ja lisäksi meillä oli tavoitteena tukea elinkaariominaisuuksien soveltamista käytäntöön, ja tähän keinona ja menetelmänä meillä oli kuvitteellisen kerrostalon suunnittelu monialaisessa yhteistyössä. Me haluttiin myös auttaa alan toimijoita ottamaan huomioon näiden ominaisuuksien taloudellisia ja ympäristöllisiä vaikutuksia, josta syystä tässä hankkeessa on myös toteutettu elinkaarilaskennan osa-alue. Yhteistyössä Rakennustietosäätiö on ollut tässä johtanut hanketta ja vastannut tästä joustavuuden osa-alueesta. EFRI Finland on toiminut säilyvyyden ja elinkaarilaskennan osa-alueella ja Tampereen yliopisto uudelleenkäytettävyyden osa-alueesta ja Sweco vastannut rakennesuunnittelusta. Tuloksena me ollaan luotu tämmöinen merkittävä 280-sivuinen tietopaketti KIRA-alan vapaaseen käyttöön. Siihen voitte tutustua tarkemmin tuosta QR-koodin kautta, tai se on ladattavissa Rakennustietosäätiön nettisivuilta. Työ on saanut lämpimän vastaanoton, ja sen on nähty edistävän elinkaariominaisuuksien toteuttamista rakennushankkeessa sekä mahdollisesti tulevaisuudessa myöskin osana säädösohjausta. Tämä raportti pitää sisällään laajan kirjallisuuskoonnin kunkin elinkaariominaisuuden säilyväksi, joustavaksi ja purettavaksi suunnittelun osalta, jotka taustattaa suunnitteluperiaatteita sekä konkreettisia suunnitteluratkaisuja, joita on laadittu yli 160 kuvan verran, ja niitä on täydennetty lisäksi kirjallisten kuvausten avulla. Tämä kuvitteellisen kerrostalon onkin toiminut keinona luoda monialaisesti konkreettista käytännön ymmärrystä elinkaariominaisuuksien välille. Eräänä uutuusarvona tässä työssä voidaan pitää tunnettujen rakennettujen ympäristöön liittyvien tasoajattelun viitekehysten konkretisoimista käytännön suunnitteluratkaisuihin. Tämän lisäksi hankkeessa on tehty tiiviisti yhteistyötä KIRA-alan toimijoiden kanssa. Meillä on ollut 2 asiantuntijatyöpajaa sekä kaikille avoin väliseminaari, ja lisäksi me ollaan teetetty asumisoikeus- ja vuokra-asuntojen omistajille kysely elinkaariominaisuuksien hyödyntämisestä. Raportin lopussa me esitellään 4 johtopäätösaihetta, jotka kokoo yhteen keskeiset havainnot ja suositukset, ja tähän loppuun nostan osan näistä johtopäätösaiheiden pohjalta laadittuja toimenpide-ehdotuksia, joista ensimmäisenä hankkeessa havaitun tiedonpuutteen paikkaamiseksi ehdotetaan, että käynnistetään selvitys, jossa kartoitetaan olemassa olevia tietoja rakennusten muutostarpeista, korjaus- ja vikaantumistilanteista sekä selvitetään luotettavat tietolähteet ja menetelmät tiedon keruuseen analysointiin. Tietoa tarvitaan rakennushankkeiden skenaariotyössä ja päätöksenteossa. Toiseksi eri elinkaariominaisuudet ja niiden suunnittelu- ja toteutusperiaatteet liittyvät osin vahvasti toisiinsa ja vaatii toteutuakseen kohdekohtaista tarkastelua, yhteensovitusta sekä kompromisseja. Eli me huomattiin tässä työtä tehdessä, että näiden elinkaariominaisuuksien välillä on hyvinkin vahvoja synergioita, eli jonkin toisen elinkaariominaisuuden huomioon ottaminen parantaa myös edellytyksiä näiden muiden elinkaariominaisuuksien toteutumiselle. Ja tämän tukemiseksi laadittaisiin ohjeistusta suunnitteluun sekä rakennushankkeiden läpivientiin. Ja tässä ECAT-hankkeen tulokset toimii perustana, ja niitä on syytä tietysti kehittää edelleen alan toimijoiden kanssa. Kolmanneksi elinkaariominaisuuksien huomioimiseksi tarvitaan kohdekohtaista tarkastelua, ja niiden tuoksi ehdotetaan tällaista skenaariotyöskentelyä, eli nämä menettelyt ja vaatimukset voitaisiin täsmentää asetustasolla,
Ja esimerkiksi rakennushanketta voisi tarkastella vähintään 3 eri skenaariossa, ja vähintään yhteen näistä skenaarioista tulisi varautua rakentamisessa. Ja myös elinkaariominaisuuksien toteuttamisen kannustinvaikutuksiin on syytä kehittää ja konkretisoida. Kiitokset. Kiitos Leif. Ja mennään eteenpäin. Eli seuraavana vuorossa vähäillisen krematorion hankintaselvitys. Mennään vähän spesifimpään asiaan tässä kohtaa. Ja Elina Hienonen Helsingin seurakuntayhtymästä sekä Joni Saviniemi Makon Oy:stä. Siinä on mikki, tuolla pääsee eteenpäin ja voitte sitten jakaa mikkiä. Olkaa hyvä. Kiitos. Mä oon tosissaan Elina Hienonen Helsingin seurakuntayhtymässä ympäristöasiantuntijana ja tässä projektissa projektipäällikkönä toiminut. Mä ensin kerron vähän siitä, että mitä me tulemme kertomaan. Meillä on siis tosissaan ollut tämmöinen vähähiilisen krematorion hankintaselvitys. Tälläkin voisi olla jotain tekemistä kiertotalouden kanssa, ehkä kuitenkin vähän vähemmän, mutta esimerkiksi tekonivelten metallit kyllä kiertävät. Mä kerron aluksi tässä meidän hankkeen tavoitteista, jonka jälkeen Joni sitten soijapihvinä tässä, vaikka niin ei saisi sanoa, kertoo tuloksista ja lopuksi mä kerron sitten vähän siitä, että minkälaista vaikuttavuutta ja jatkoja tämän projektin myötä on tullut. Me haluttiin tehdä tällainen selvitys sen takia, että meillä mahdollisesti tulee olemaan tulevaisuudessa uudistamistarpeita meidän krematorioissa sekä Helsingin seurakuntayhtymässä että sitten muualla Suomessa ja muuallakin Euroopassa. Ja me haluttiin tutkia paitsi päästöjä, esimerkiksi sitä, että hiilidioksidipäästöjä, mutta muitakin päästöjä, esimerkiksi elohopeapäästöjä, miten niitä voitaisiin vähentää, mutta sitten myös taloudellisia asioita, jotka voi liittyä vaikka työvuorosuunnitteluun, erinäköisiin investointikäyttökustannuksiin ja sitten sen lisäksi tämmöisiä kulttuurisia ja sosiaalisia seikkoja, jotka liittyy vaikkapa siihen, että meidän hautausmaat ja niillä olevat rakennukset on usein kulttuurihistoriallisesti arvokkaita. Ja sitten myös tämä kulttuurinen moninaisuus hautaamisessa on lisääntymään päin. Seuraavaksi sitten näitä tarkempia tuloksia. Joo, eli meiltä sitten Makonin osalta toimittiin konsulttina tässä hankkeen apuna ja toteutettiin erilaisia vaiheita sitten hankkeeseen liittyen. Ensimmäisenä toteutettiin sitten tuommoinen Suomen kattava kyselytutkimus näistä krematorioista, joita meillä täällä on, ja niitä sitten tarkasteltiin tuloksia ja tietoja, mitä sieltä saatiin. Vähän vertailtiin sitten kirjallisuuskatsauksen kautta myöskin olemassa olevaan dataan ja tietoon, ja rakennettiin sitten näiden avulla kokonaisuutena teknologia- ja markkinakatsausta tuhkausuuneista, niiden energiakulutuksesta, päästöistä ja sitten päästöjen käsittely- ja vähennysratkaisuista. Sitten lisäksi käytiin läpi lämmöntaltoa ja sen hyötyjä, kuten kaikki varmastikin täällä tietää, että niistä on omanlaisia etujansa, kun otetaan sitä lämpöä käyttöön. Ja sitten muodostettiin erilaisia kustannuslaskelmia vaihtoehtojen välillä, selvitettiin energiakäytön hiilijalanjälkeä eri ratkaisuille ja sitten tarkasteltiin vielä sitä käyttöasteen merkitystä siihen energiakulutukseen sekä sitä kautta myöskin hiilijalanjälkeä. Ja sitten toteutettiin vielä kannattavuuslaskelmia sekä nykyisten tuhkausuunien uudistuksen osalta ja uuden tuhkausuunin ratkaisun hankinnalle sekä ihan kokonaan uuden krematorion ratkaisun toteuttamisen osalta. Ja siinä sitten esimerkkikuvassa nähdään vähän erilaisten polttoaineiden käytöstä muodostuvia hiilidioksidipäästöjen määriä ja sitten myöskin vertailuja siitä, että miten paljon se vaikuttaa sitten myöskin tuo käyttöasteen muodostuminen, että jos toiminta on 1-vuoroisen sijaan 2-vuorosta, niin havaitaan, että karkeasti jopa puolittuu sitten tuo hiilidioksidipäästöjen määrä. Sitten missä me nyt ollaan? Me ollaan siinä vaiheessa, että tämä mikrofoni, että meidän pitää nyt tehdä päätöksiä siitä, että mitä tulevaisuudessa tullaan tekemään. Meidän ollaan saatu jo aikaiseksi sitä, että meidän yhteistyö eri krematorio-omistajien
kanssa on lisääntynyt. Meidän tietoisuus näistä asioista, meidän tietoisuus siitä, miten näihin päästöihin voidaan vaikuttaa, on lisääntynyt. Tulevaisuudessa toivottavasti myös nämä oikeasti päästöt pienenevät, kun teemme jotain ratkaisuja, mutta sen lisäksi mä sanoisin, että yksi tärkeä asia on ollut se, että me ollaan päästy kertomaan siitä, minkälaista työtä me tehdään ja minkälaisia vaikutuksia meidän ratkaisuilla ja meidän työllä on. Ja tähän liittyen mä semmoisen pienen toiveen teille antaisin, että vastaisitteko kaikki Helsingin seurakuntayhtymän hautaustoimen vastuullisuuskyselyyn, koska me halutaan tehdä paitsi tälleen päästöjen vähennystyötä, niin myös tämmöistä muuta vastuullisuustyötä. Varmaan tämä linkki saadaan kaikille sitten. Mutta tällainen on tämänhetkinen tilanne ja todella hienoa oli päästä kertomaan teille tästä. Hyvä, kiitos. Laitetaan linkkiä jakoon kaikille ilmoittautuneille tilaisuuden jälkeen. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Vielä pari hanketta. Seuraavana vähähiilisen korjauksen ja purun elinkaarimalli Sirkku Wallin Vantaan kaupungilta. Tästä mikkiä. Kiitos. Ja tuosta eteenpäin. Kiitos paljon. Ole hyvä. Hyvää iltapäivää ja tervehdys Vantaalta Myyrmäestä. Mulla on ilo edustaa meidän Vantaan kaupungin kaupunkiympäristön toimialaa tässä, joka on useamman eri palveluyksikön voimin tehnyt hanketta, joka liittyy meidän hyvin laajaan isoon toimitilahankkeeseen, Myyrmäen kaupunkikulttuuritalohankkeeseen. Ihan lyhyesti sivuan sitä tässä, koska ennen kaikkea mennään näihin meidän varsinaisiin tuloksiin. Eli jos Myyrmäkeä tiedätte, niin aivan radan varressa on Myyrmäki-talo, noin 6000 kerrosneliötä laaja kokonaisuus, joka nyt kun Myyrmäki, samoin kuin koko Vantaa, voimakkaasti kasvaa kaupungissa kaiken kaikkiaan 250 000 asukasta. Luku kasvaa koko ajan ja Myyrmäessä muutaman vuoden kuluttua lähes 70 000 asukasta. Ja tämä tarkoittaa meillä sitä, että meidän nykyiset fasiliteetit ei riitä. Maata ei myöskään ole tulossa lisää. Vantaan kaupunki on sitoutunut kestävän kehityksen periaatteisiin, resurssiviisauteen. Eli meidän nykyiset toimitilat, niiden tulisi pystyä palvelemaan myös jatkossa kaupunkilaisia. Mutta miten tämä tehdään, jos niin kuin tilaa tarvitaan niissä toimitiloissa tuplaten siihen nähden, mitä siellä on tällä hetkellä. Samoin tietenkin niin kuin tontit eivät kasva itsestään, eli jos se kysymys, miten suunnitellaan sellainen rakennus, joka on hiilijalanjäljeltään järkevällä tavalla toteutettu. Niin tämmöisten asioiden kanssa me painitaan siellä ihan jatkuvasti. Meillä on siis useita kymmeniä suuria toimitilahankkeita joka vuosi toteutuksessa. Mutta nyt tosiaan tässä Myyrmäki-talon kohdalla niin meillä on ollut tavoitteena se, että me tehdään skenaarioita, eli toimitilahankkeessa yleensä tehdään vain yksi tilaohjelma, joka sitten muutetaan käytännön hankesuunnittelun kautta sitten lopulta toteutussuunnitteluksi ja vasta sitten siinä yhteydessä ryhdytään katsomaan, että mitkä nämä elinkaarikustannukset ja hiilijalanjäljet tässä kyseisessä rakennuksessa on. Me tehtiin toisinpäin. Eli lähdettiin siitä inventointimallista, siitä olemassa olevasta rakennuksesta ja sitten meillä oli apuna ala-arkkitehdit ja A-insinöörit, jotka sitten teki meille käytännössä lopulta kaksi vaihtoehtoa, eli uudisrakennusvaihtoehdon ja sitten tämmöisen konversiomallin, jossa samaan aikaan säilytetään kaikki niin kuin luuranko vähintään siitä rakennuksesta ja kaikki muut mahdolliset säilytettävät osat, ja sitten lisäksi rakennetaan rakennusta ylöspäin. Ja tämän pohjalta me ollaan sitten saatu erityyppistä asiantuntijatietoa purkusuunnittelun, kiertotalouden käyttöön, mutta sitten ennen kaikkea poliittisten päätösten tekijöiden käyttöön. Eli mikä on järkevää, mitkä on ne asiat, mitä halutaan päätöksenteossa lopulta sitten hyödyntää. Ja sitten tietysti tässä samalla niin ei voida sanoa, että nyt tämä malli, mitä me ollaan tässä kehitelty, niin sopii ihan kaikkein pienimmästä päiväkodista aina kaikkeen muuhun, koska tämä on niin erityinen rakennus, tämä Myyrmäki-talo ja vaikeassa rakentamispaikassa. Mutta kuitenkin meillä on nyt jonkunlainen käsitys, että mitä meidän pitäisi tehdä, kun tämmöinen hanke tulee.
Eli meidän prosessi on tässä ehkä vähän kökköisesti visualisoitu, mutta kaikki nuo tummemman keltaiset oranssit osiot on niin kuin niitä, joita me tehdään käytännössä joka tapauksessa meidän toimitilahankkeessa, mutta sen ohella nyt tosiaan, että tehtiin kuntotutkimuksia noin muuten vaan, että ryhdytäänkö tähän vai eikö ryhdytä, niin sen sijaan me otettiin tämä mallinnus, inventointimalli Graviconilta ja siihen sitten nämä EIFRin kuntotutkimukset yhdistettiin, jotta me saadaan tietää, minkälaista rakentamismateriaalia meillä siellä on kiertotalouden käyttöön rakentamisosa tarkkuudella. Siinäkin tietysti vielä tulee olemaan tarkentamisen varaa, kun todellinen purkusuunnittelu sitten käynnistyy, mutta kuitenkin niin, että meillä on nyt niin kuin pohja siihen olemassa. Sitten tosiaan nämä vaihtoehtoiset tilaohjelmat ja niiden mallintaminen ja sitten lopulta vielä Ramboll teki sitten meille näitä tärkeitä laskentoja. Ja sitten lopulta nämä kaikki vietiin päätöksentekijöille tarveselvitysvaiheessa näiden mallien pohjalta. Eli nyt tältä näytti sitten tämä inventointimalli ja se samalla sitten, kun lähdettiin sitä muuttamaan kahteen eri tapaan, eli tuossa tuo UR on uudisrakennus, ja sitten siellä on tuossa vierellä heti toi B-malli, joka on se konversio. Ja tässä voitiin niin kuin todeta, että tämän elinkaari- ja hiilijalanjälkilaskennan ohella me saatiin tähän rakentamiskustannuksiin vertailukelpoista tietoa. Sitten me ylipäätään, niin kuin äsken mainitsin, niin saatiin tähän kiertotalouden käyttöön näitä materiaalien lähtötietoja, mutta sitten mikä varmasti on päättäjien kannalta keskeistä, niin on ollut tämmöisen toiminnallisen ja kaupunkikuvallisen tarkastelun vertailu. Eli tuolla näkyy, että uudisrakentamisessa syntyy kokonaan uusi aukio, joka ulottuu tuonne asemalle saakka. Sitä ei tuossa konversiossa löydy, mutta sen sijaan sitten ne kohta näette tulokset, niin se on monin tavoin kestävämpi niin kuin ekologisesti kuin sitten tuo uudismalli. Tämmöinen pikku knoppi, joka on varmaan kaikilla rakennustietomalleja käsitteleville on selvää, mutta se, että kun sitten tietomallinnetaan, niin kun, että mitkä osat rakennuksesta käytetään siihen konversioon, niin itse asiassa samalla syntyy käänteinen malli niistä osista, mitkä puretaan. Eli käytännössä niin kuin yhdellä lyönnillä saadaan 2 kärpästä. Tämä oli meille semmoinen hurraa-herätys niin kuin käytännössä. Ja tämä parantaa myös meidän hankintaosaamista tällä alueella. Ja sitten tosiaan se, että ehkä tämä yksi semmoinen keskeinen havainto oli, että se mallintaminenhan ei riitä yksin, vaan sitten niiden todellisten tonttiolosuhteiden tuntemus on tosi tärkeää, kun lähdetään sitten sitä rakennusosatarkkuudella katsomaan ja määrittämään niitä kustannustietoja. Ja ihan lyhyesti näytän näitä meidän tuloksia. Tässä on meidän elinkaarikustannukset. Niissä niin kuin näkyy, että toi konversio on selvästi edullisempi, mutta ei aivan järisyttävässä määrin kuin tuo uudisrakennushanke. Meillä on ollut vielä tämmöinen laskennallinen malli, kun nämä 2 muuta on ihan todellisia periaatteessa toteuttamiskelpoisia malleja, niin sitten tämä peruskorjaus on ihan pelkkä laskennallinen, jota oikeasti ei voida toteuttaa. Samaa rakennusta ei voida siinä laajuudessa korjata, kun se on vain puolet pienempi rakennus. Mutta tosiaan sitten, jos me katsotaan näitä hiilijalanjälkitietoja, niin tuolla sitten pystytään katsomaan, että tuolla keskellä näkyvä konversio, niin siellä sitten todella on merkittävällä tavalla kestävämpää sitten tämä konversion kautta rakentaminen. Ja meidän työt jatkuu. Tämä on 2-osainen toimitilahanke, eli tuolla taustalla nyt sitten näkee tuo, että miltä ehkä Myyrmäki-talo voi tulevaisuudessa näyttää, ja sitten tuo edustalla oleva rakennus, niin rakennustyöt toivon mukaan, jos investointipäätös tässä tehdään, niin käynnistyy keväällä, ja valmista on tarkoitus olla vuonna 2028, ja sitten tässä tarkasteltu konversio- vai uudisrakentamishanke, niin sen tulisi valmistua sitten 30-luvun alussa. Kiitos. Hyvä. Sitten olisi vielä yksi hanke, ennen kuin päästään keskustelemaan, eli ratuohjeet vähähiilisen korjausrakentamiseen, Pia Heinolainen, mittaviiva. Olepa hyvä. Joo, kiitos. Vielä, No niin, hyvä sinne alkuun. Joo. Terveiset Espoosta, naapurikaupungista. Ratuohjeet vähähiiliseen rakentamiseen. Ratuohjeethan on rakennustuotantoon tehtyjä ohjeistuksia, ja näitä on tehty jo 70-luvulta asti. Ja siellä raturyhmässä on takana tosi laaja joukko rakennusalan eri ammattilaisia,
yrityksistä, talonrakennusteollisuudesta, Rakennusliitosta ja meillä myös tuo rakennustieto on mukana tässä ryhmässä. No, meidän hankkeen tavoitteena oli nyt sitten tuoda tämmöistä vähähiilistä työmenetelmä- ja menekkitietoa, siihen liittyvää turvallisuutta ja laatua. Tänne tuodaan korjausrakentamisen ratuohjeisiin. Meidän tavoitteena oli, että me laaditaan selkeä ohjeistus, joka voisi auttaa korjausrakentamishankkeessa olevia henkilöitä päättämään oikea-aikaisesti, minkälaisia vähähiilisiä ratkaisuja työmaalla voitaisiin tehdä. Ja kolmantena tavoitteena meillä oli, että sitten kun tämmöisiä nämä vähähiiliset toimintamallit on tiedossa, niin ne myöskin otettaisiin käyttöön siellä työmailla. Että on sitä ehjänä purkua ja uudelleenkäyttöä, rakennusjätteet lajitellaan ja sitten kolmantena vielä, että otettaisiin enenevässä määrin myöskin uusiomateriaaleista ja tehtyjä materiaaleja käyttöön. No, hankkeen tulokset me koottiin sitten 2 erilaiseen ohjeistukseen. Ensimmäinen ohjeistus on tämmöinen, mikä koottiin 20 työmenetelmäkuvausta. Siellä kuvataan ehjänä purettavia rakennusosaa, joka voidaan ehjänä purkaa ja uudelleen käyttää. Siinä on työtapaa, miten dokumentoidaan ja sitten siellä, miten niitä rakennusosia käsitellään työmaalla, suojataan, varastoidaan, mitä logistiikassa pitää tehdä. Ja toinen osa sitten tätä meidän tutkimustuloksia oli sitten, koottiin tämmöinen syntypaikkalajitteluohje. Eli ihan vaan sinne koottiin, kuinka työmaajätteet lajitellaan. Ja koottiin työmaalta niitä hyviä käytäntöjä, joita nyt on jo jätehuollossa. Miten työmaan jätehuolto suunnitellaan ja miten se toteutetaan. No, mitä seuraavaksi? Nyt on nämä korjausrakentamisen ohjeisiin viety ehjänä purkua ja syntypaikkalajittelua, niin halutaan totta kai nämä syntypaikkalajittelut viedä myöskin sinne uudisrakentamisen ohjeisiin. Ja tämä, jotta niin saataisiin laajasti käyttöön korjausrakentamiseen näitä toimintamalleja, niin siihen meidän nyt sitten tässä meidän ratutyössä, eli mietitään, että miten me saadaan tätä nyt olemassa olevaa tietoa jaettua eteenpäin. Ja ollaan mietitty muun muassa, minkälaista opetusmateriaalia työjohdolle voitaisiin näistä kiertotalousaiheista tehdä. Sitten tietysti semmoinen yksi iso asia, mitä me tullaan miettimään ratussa, on, että miten me saadaan tämä koko kiertotalousprosessi näkyväksi. Et me todettiin, että oikeastaan hyvin pieni osa koko kiertotalous- ja vähähiilisistä toimista tehdään siellä työmaalla. Kaikki suuret ja ratkaisevat päätökset tehdään jo siellä hankesuunnitteluvaiheessa. Ja se on nyt sitten se, mitä nyt sitten halutaan sinne ratuun myöskin tuoda, ja se on sitten sitä seuraavaa asiaa. Ja meidän tulokset löytyy Mittaviivan nettisivuilta, käykää siellä kurkkaamassa. Nämä syntypaikkalajitteluohjeet haluttiin nyt ihan, se on oman linkin takana siellä, ja niitä saa pistää jakoon ja eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Jos saan tässä kohtaa pyytää kaikkia hankeesittelijöitä tänne lavalle istumaan. Meillä on aika tiivis lava setappi tällä kertaa, 7 tuolia. Olkaa varovaisia siellä reunoilla, älkää kauheasti liikuttako tuoleja, ettei satu vahinko ja tipahda sieltä lavalta alas. Tuosta saatte mikin sinne jakoon myös. Niin lähdetään keskustelemaan. Mä voisin tässä kohtaa vielä muistuttaa tuosta Mentistä, eli siellä etänä katsojat, niin muistakaa laittaa kysymyksiä, kommentteja sinne Mentiin. Siellä on 1 kysymys tullutkin jo. Tosiaan menti.com 4533 2592. Eli sinne vaan tässä keskustelun aikana omia kysymyksiä, niin nostetaan niitä sitten sopivasti mukaan. Mutta lähdetäänkö liikkeelle? Lähdetään liikkeelle. Tässä oli paljon asiaa lyhyessä ajassa. Ja voitaisiin lähteä siitä liikkeelle, että
Nopea kierros, että mitä ajatuksia muiden hankkeiden tulokset herätti ja löytyisikö sieltä mahdollisesti joku, kenen kanssa löytyisi synergiaa tai yhteistyön mahdollisuuksia? Aloitetaan vaikka tästä päästä. Se on päällä. Okay. Joo, hei kiitos kaikille ja mahtavaa olla tällaisessa porukassa mukana ja ehdottomasti löytyy yhtymäpintaa meidän kanssa, että meillä oli tosiaan konkreettisia esimerkkejä siitä, että miten voitaisiin elinkaariominaisuuksia tukea ja siellä mukana tietysti myöskin uudelleenkäytettävyys, niin esimerkiksi täältä Tampereen esityksestä siellä teillä oli paljon samoja teemoja, niin varmasti sieltä löytyy yhteisiä asioita ja vastaavasti myöskin sitten Vantaan kaupungin kanssa, että miten sitä saataisiin sitten vietyä oikeisiin hankkeisiin ja mahdollisesti myöskin niin kuin, luvitusta ja muuta että sen kehittämistä jatkossa. Komppailen tästä heti perään. Eli ilo olla mukana ja ehdottomasti mukaan tulee nyt hyvinkin sellaisia asioita, joita me tullaan tarvitsemaan tässä matkan varrella tulevina vuosina seuraavissa suunnitteluvaiheissa. Eli tosiaan teidän ohjeistus tullaan tarkkaan lukemaan. Sitten tosiaan nämä ihan käytännön esimerkiksi siitä, miten kierrätysmateriaaliksi voidaan sitten tiettyjä asioita, tiiliä varmasti löytyy meiltäkin, niin käydään sitä tarkemmin läpi. Ja sitten erityisesti nyt kiinnostaa sitten tietysti tämä, että miten esimerkiksi työmaan järjestäminen, miten kaikki erilaiset niin kuin toimintatavat siellä työmaalla, mitä me voitaisiin urakoitsijalta edellyttää sitten, kun urakoitsija kilpailutetaan ja varsinainen purkutyö käynnistyy, niin kaikki tämmöiset asiat, niin aivan varmasti niin tänään tuli hyvää evästystä siihen. Joo, kiitos. Meidän hanke ja tämä työ varmaan liittyy oikeastaan niin kuin kaikkeen, koska kaikkea tehdään jo edellä. Se on niin kuin sanoin, että pieni osa on sitä työmaa-aikaista tehtävää, eli tarvitaan hyvin paljon sitä yhteistyötä joka suuntaan. Ja siinä me halutaan olla mukana tältä pieneltä osalta, mitä me tehdään. Kyllä mäkin ajattelin, että jossain vaiheessa, kun meille rakennetaan joko uutta krematoriota tai savukaasun puhdistuslaitteistoja, niin miten me voitaisiin sitten kiertotalous saada siinä näkymään vaikkapa rakennuksessa tai muualla, niin ihan varmasti näistä muistakin tuloksista hyötyä. Aivan fantastinen kattaus mun mielestä tämän päivänä ja ehdottomasti löytyy varmasti loputtomasti yhteistyömahdollisuuksia, eikä haluan lähinnä hehkuttaa vaan sitä, että todella hienoa nähdä tämä niin kuin konkretian taso ja toisaalta sitten, että miten on tämmöisiä niin kuin ohjeistuksia myös rakennettu, että tämä niin kuin molempia kaivataan, että tarvitaan sitä niin kuin ylätasoa ja tarvitaan niitä hyvin konkreettisia toimenpiteitä. Todella mukava seurata näitä esityksiä. Alkaa olla valtaosa asioista jo varmaan sanottu, mutta no meillähän ollaan niin kuin Tampereen kanssa ollaan hyvin paljon niin kuin samaa palloa katsomassa. Ja sitten tämä maankäyttöpuoli, niin se oli niin kuin kuntanäkökulmasta mielenkiintoinen ja sen mahdollisesti sitä toki tehdään, mutta aina yhdessä miettien asiapohtien, niin varmasti lisää annettava. Joo, no mulla on nyt tämmöinen rakkauslaulu tälle rahoitusinstrumentille. Mä olen tehnyt hankkeita tuossa kohta 20 vuotta ja varmaan semmoinen usea 10 hanketta takana ja ainakin 20 eri rahoitusinstrumenttia, ja tämä on ihan oikeasti yksi niistä rahoitusinstrumenteista, joka tuottaa kaikista konkreettisinta ja kaikista hyödyllisintä tietoa, että nyt niin kuin kyllä rahoittaja voi ihan oikeasti pikkusen taputtaa itseään selkään, että on onnistunut rahoittamaan tämmöisiä hankkeita. Se ei nimittäin ole ihan sanottu, että aina näin olisi. Ja siis ehdottomasti ekat on semmoinen, että Heikki tällä hetkellä Raivo lukee sitä teidän raporttia ja me napataan sieltä sitten semmoiset konkreettiset tavallaan niin kuin puristetut timantit, että mitä me viedään kunnille sieltä, että mikä on sitä tietoa, mikä on niille hyödyllistä. Sitten aina tällaiset benchmarkit oli ihan huisin kiinnostava toi Myyrmäen tapaus, koska sitten meitä kiinnostaa taas, kun me tehdään kuntien kanssa yhteistyötä, niin jo sellaiset niin kuin koetellut benchmarkit ja mitä enemmän on kustannuslaskentaa ja CO2-laskentaa, niin sitä vaikuttavampaa se on just sen poliittisen päätöksenteon kannalta, joka on kuitenkin se, jossa ne niin kuin lopulta sitten ne päätökset tehdään, joka on ehkä kuitenkin myös sit se, missä ei välttämättä ole se kaikista niin kuin kovin tämän teemaan liittyvä asiantuntijuus ihan ymmärrettävästi, jolloin pitää olla mahdollisimman vakuuttavaa tietoa.
tietoa. Ja sitten taas ohjeistukset on just niitä, mitä me tarvitaan kunnille. Ja vaikka me ei ehkä krematorioiden suhteen niin paljon tehdä, niin sitten taas seurakunta Tampereella, jonka kanssa kyllä tehdään yhteistyötä, ja seurakunta ylipäätänsä, niin on itse asiassa niin kuin ympäristötavoitteissaan ihan hirvittävän kunnianhimoinen verrattuna esimerkiksi kuntiin, joiden kanssa me tehdään paljon yhteistyötä, ja tämä ei ole nyt dissaus kuntiin, vaan ehkä enemmän niin kuin tavallaan semmoinen ylistyslaulu seurakunnille. Ja sitten taas Sitowaisin suhteen, niin kyllähän meissä se Planetti on niin kuin se, mikä meitä kaikista eniten kiinnostaa. Ja ehkä löysin itseni niin kuin kaikista eniten siitä sun esityksestä, koska siinä se prosessi oli hyvin samanlainen kuin mitä mekin ollaan niin kuin tavallaan tässä mietitty. Mahtavaa. Siinä tulikin hengästyttävästi ohjeistuksen raivolukemista ja vähän soijapihvejäkin tuli aikaisemmin. Mutta palataan kohta tuohon rahoitusinstrumentteihin ja sitten myös tähän skaalautuvuuteen, mitä moni toi omassa esityksestään esiin, mihin sitten tarvitaan myös näitä ohjeistuksia ja toimintamalleja. Mä haluaisin nostaa nyt ihan spesifin kysymyksen täältä yleisöltä Mentistä tuonne krematorion suuntaan, eli onko krematorio harkinnut vesituhkausta? Onko tämä noussut esiin tuossa? Kyllä meidän selvityksessä tämäkin asia on mukana, eli kaikille luettavaa tässäkin kiinnostavaa. Tällä hetkellä Suomen lainsäädäntö ei sitä salli. Suomessa ainoastaan hautaaminen arkussa tai tuhkaaminen on lainsäädännön mukaan mahdollista, joten ihan pikaisesti tämmöistä ei varmaan ole ainakaan odotettavissa. Onko tulevaisuudessa se on mahdollista, mutta siinäkin on paljon selvitettäviä vielä asioita esimerkiksi jäteveden puhdistuksen suhteen, mutta kyllä oli yksi asia, mitä me tässä selvitimme myös tätä vesituhkausta hieman. Mielenkiintoista. Tässä kyllä itsekin oppii kaikenlaista uutta. Kyllä. Hyvä. Muistutuksena vielä paikalla olijoille myös yleisössä. Voitte ihan viittaamalla esittää omia kysymyksiään tässä iltapäivän aikana. Meillä on siellä toinen mikki käytössä sitä varten. Ja etänä lisää kysymyksiä ja kommentteja sinne Mentiin. Kiitos. Mutta mennään seuraavaan teemaan. Eli niin kuin mainitsin, skaalautuvuus ja valtavirtaistuminen. Tässä on tullut hyviä tuloksia, hyviä esimerkkejä ja on lähdetty tekemään ohjeistuksia, toimintamalleja. Niin miten me saadaan nämä levitettyä oikeasti laajasti käyttöön, ettei ne jää pölyttymään sinne arkistojen hyllyihin ja sitten mikään ei oikeasti muutu? Minkälainen askel pitäisi niin kuin seuraavaksi ottaa, että nämä oikeasti leviää? Ajatuksia siitä? Kuka rohkea haluaa aloittaa? No ennen kuin kukaan muu ehtii, niin lainsäädäntöhän kyllä aina puree. Et sitten kun halutaan, että hommat laajenee niin kuin todella laajasti, niin kyllä se lainsäädäntö sitten lopulta on. Mutta tuossa esittelin digitaalisia ratkaisuja ja ohjelmistoja. Ehdottomasti mä näen, että sillä on vankka rooli täällä. Itse työskentelen paljon kaavoituksen maankäytön parissa, mutta miksei tämä sama toimisi muuallakin, että pystytään levittämään myös tämmöisiä niin kuin toimintamalleja varmasti digitaalisten ratkaisujen kautta, että tuotetaan nopeammin tietyn tyyppisiä tarkasteluja ja on se sitten AI:n avulla tai muuten, niin tulkitaan niitä lähtötietoja, tulkitaan niiden hankkeiden lähtökohtia, ja jos ei nyt sitten välttämättä osata tai pystytä antamaan sitä niin kuin valmista ratkaisua, että toimikaa tässä hankkeessa juuri näin, niin ehkä pystytään tarjoamaan 3 vaihtoehtoa, että miettikää nyt ainakin näitä asioita tässä hankkeessa tyyppisesti. Mitäs muita? No joo, tuon lainsäädännön mäkin olisin yllättäen siellä nostanut esille, ja toki tosi kiinnostavaa nyt nähdä, että mitä toi uusi mahdollinen kiertotalouslainsäädäntö tuo tullessaan, että tuleeko siellä esimerkiksi hankintoihin kiertotalousvaatimuksia, joka sitten kuitenkin on täällä rakennetussa ympäristössä se, millä julkinen toimija pystyy luomaan sitä toimintaympäristöä. Ja kyllä mä niin inhottavaa kuin se on, kun muutenkin paine kohdistuu julkisiin toimijoihin, niin kyllä mä niin kuin katseeni nostaisin sinne. Toki myös yrityksiin, jotka sitten kehittää oikeasti niitä ratkaisuja ja innovaatioita, mutta kyllä me ollaan semmoisessa toimintaympäristössä, missä julkinen toimija pystyy niin kuin omalla toiminnallaan ihan oikeasti luomaan markkinoita ja pystyy niin kuin tavallaan tekemään asioita toisella tavalla ja pystyy omien niin kuin kestävyysstrategioidensa kautta jopa perustelemaan sen, että minkä takia kiertotalousratkaisuihin kannattaa jopa laittaa vähän alussa lisää rahaa
tilaa, jotta me saadaan se markkina syntymään, jolloin myös meillä tulee kilpailua ratkaisuihin, jolloin myös ratkaisuiden hinta madaltuu. Et kyllä se niin kuin mun mielestä sieltä nyt lähtee, ja se mitä siellä tarvitaan, niin on lisää osaamista ja tietoa. Ja se, että kuka sitä tuottaa, no me tuotetaan sitä tietysti Pirkanmaalla, mutta niin kuin, ja sitten meillä on FIGE EPC:tä ja meillä on Motivaa ja meillä on tämän tyyppisiä toimijoita, mahdollisimman konkreettista, mahdollisimman testattua ja sitten ihan oikeasti niin kuin aika paljon enemmän rohkeutta siihen tekemiseen. Ja sitten kun onnistutaan jossain pilotissa, niin viedään se sinne omaan toiminnan ohjaukseen. Niin nämä on ehkä ne, mitä itse ajattelisin. Ja mä jatkaisin tuohon vielä, että tilaajan rooli on aivan keskeinen koko prosessissa, jotta saadaan se rakennuksessa se ehjänä purku käyntiin ja uudelleen käyttö. Mitä tilaaja vaatii, mitä tilaaja on valmis maksamaan. Sillä tavalla se hankesuunnitelma viedään läpi, tehdään purkusuunnitelmissa tai purkukartoituksissa, ihan siellä suunnitelmissa suunnittelijat suunnittelee niitä ratkaisuja hankinnoissa ja sitten urakkaneuvotteluissa. Aito kilpailutilanne, kun on tonteista, niin tontiluovutusehdot, nehän on ne, mitkä on aika simppeli tapa. Joo, ja mä ehkä haluaisin nostaa myöskin esiin sen, että tietyllä tavalla tuossa ekat hankkeessa niin meitä oli siinä suuri joukko eri alan asiantuntijoita, ja sitten sieltä löydettiin hyvin paljon niin kuin eri alojen välistä synergiaa, ja tietyllä tavalla ne mahdolliset ratkaisut niin kuin elinkaariominaisuuksien huomioon ottamiseksi hankkeissa, niin niiden ei tarvitse olla kovin suuria, kunhan ne on oikea-aikaisia, hankekohtaisia, ja ne tehdään yhteistyössä sen suunnitteluryhmän ja tilaajan, ja totta kai se vaatii sen tahtotilan niin kuin ensinnäkin tilaajalta, mutta myös kaikilta muilta, niin se, että jo pienillä ikään kuin tarkennuksilla, tai ne ei välttämättä, niiden ei tarvitse olla edes mitään, niin kuin, siis ne eivät ole rakettitiedettä, vaan että ne asiat huomioidaan oikea-aikaisesti, niin sillä saadaan jo niin kuin pieniä steppejä kohti sitä, että tätä voisi valtavirtaistua. Tässä tuli niin hyvä setti jälleen, että siihen on vaikea enää lisätä mitään muuta kuin se, että se on todella niin kuin se, ehkä se loppupään niin kuin hallinta siinä, kun lähdetään oikeasti sitä purkusuunnittelua tekemään, niin sen koko prosessin pitää niin kuin toimia. Ja just tämä tilaajaosaaminen niin on sellainen, jota niin kuin edelleen pitää kehittää, mutta sitten myös varsinkin isommissa kaupungeissa niin pitäisi siihen niin kuin rakennusmateriaalien kierrätykseen, niin löytää sellaisia tapoja, joilla se tehdään mahdollisimman kustannustehokkaasti, tai että meillä olisi esimerkiksi puitesopimuksia sellaisten toimijoiden kanssa, jotka siihen pystyy, koska ainoastaan sillä tavalla niistä purkumateriaaleista voidaan oikeasti hyödyntää osia jossain muualla, jotta se pystytään pitämään siinä mahdollisimman lähellä ne materiaalit ja oikea-aikaisesti hyödyntämään. Ja nyt niin kuin tällä puolella meillä ei edelleenkään niin kuin ole riittävästi ei osaamista, ei toimintamalleja, ei ylipäätään toimijuuksia. Eli nyt sitten kun otetaan niitä seuraavia askelia, niin näitä ehkä peräänkuuluttaisin, että alkaa aika hyvin olla käsitys, että mitä pitäisi tehdä, mutta sitten se käytännön osaaminen siihen, että me saadaan se todella tehtyä kannattavalla tavalla, niin siinä on meillä edelleen iso harppaus otettavana. Hyvä, siellä tuli paljon hyviä vastauksia ja ratkaisuja ja ehdotuksia sen osalta. Lainsäädäntö on varmasti yksi tosi hyvä keino edistää, mutta se on myös erittäin hidas keino, mikä on ehkä tässä todettu lähivuosina myös, että varsinkin rakentamisen osalta lainsäädäntö uudistuu suhteellisen hitaasti. Karoliina kehui tätä KIRA-ilmasto-ohjelmaa, mutta se on nyt loppusuoralla ja teidän kaikkien osalta varsinkin alkaa olemaan lopussa. Niin mitä seuraavaksi? Miten te olette miettinyt jatkokehittää tätä maahanketta? Karoliinalla on tuonut esille, että alueellisesti teette tosi paljon, mutta teilläkin on tosi paljon oppia, mitä te mahdollisesti haluaisitte jakaa laajemmalle yleisölle, niin onko toiveita meidän suuntaan, toiveita muiden suuntaan, yhteistyömahdollisuuksia sen osalta, että miten sitten saataisiin skaalattua tätä toimintaa ennen kuin sitten mahdollisesti saadaan lainsäädännöllisiä keinoja mukaan tähän tekemiseen? Nimeni mainittiin, niin otan haasteen vastaan. Mulla on siis ollut sellainen ajatus, kun
Mua ensinnäkin kiinnostaa se, että missä on valta. Eli että kenellä on valtaa tehdä asioita toisella tavalla, niin sinnehän sitä vaikuttamistyötä pitää kohdentaa. Ja meillähän on nyt jo organisaatioita vaikkapa nyt GBC, joka tekee niin kuin luultavasti aika oikeiden toimijoiden kanssa. Ja sitten kiinnostaa tietysti se, että missä on ne sellaiset organisaatiot, jotka tuo lisäresurssia siihen kehittämiseen. Eli tekee sitä niin kuin intellektuellia työtä, että miettii niitä uusia toimintamalleja, pureksii niitä jo tehtyjä niin kuin tavallaan kehityshankkeita siihen suuntaan, että sieltä saadaan sitten sellaista tietoa, joka ihan oikeasti on käytettävissä, koska kuntien niin kuin edustajien ei voi odottaa lukevan 300 sivusta raporttia, vaan sieltä pitäisi sitten vielä niin kuin tiivistää se timantti. Niin se on niin kuin ehkä se, että musta olisi oikeasti tosi hyvä, että meillä olisi lista sellaisista toimijoista, jotka eri teemoissa, ja onhan se varmaan meidän päässä, niin kuin tavallaan tekee sitä työtä, joille oikeasti annettaisiin se mandaatti sit myös niin kuin puristaa niitä timantteja ulos ja sitten tehdä sitä työtä niiden toimijoiden kanssa, joilla on sitten valtaa oman työnsä kautta muuttaa niitä toimintamalleja. Koska jos me systeemiseen muutokseen halutaan päästä, niin sehän on niin kuin ainoa tapa, millä me siihen päästään. Ja tietysti pakkohan mun nyt on toivoa, että tämän tyyppiset rahoitusinstrumentit jatkuisi, koska mä nyt uskoisin, että on aika lailla todistettu, että on ollut tosi funktionaalinen ja aika vaikuttava tämä niin kuin rahoituskausi, jolloin niin kuin mun mielestä olisi perusteltua, ja siitä voisi ihan oikeasti toivottavasti tehdä myös jonkun analyysin, että mikä se vaikuttavuus on ollut, niin panostaa sitä julkista rahaa tällaisiin niin kuin hyvin konkreettisiin ja uutta luovaan ja toimintaympäristöä muuttaviin rahoitusinstrumentteihin. Puurakentaminen on kovasti nosteessa ja sitä painotetaan joka paikassa, ja mä näkisin, että se tuo mukanaan sitten, ei voi sanoa perinteisemmille, mutta näille valtavirta rakentamistavoille, betonirakentamiselle, teräsrakentamiselle paineita tehdä asioita eri tavalla ja kilpailla sitten puurakentamisen kanssa, niin siellä on semmoinen aito tarve ja heidän osallistuminen ja heidän innovointikykynsä, niin se voisi olla sellainen, mikä veisi sieltä niin kuin bisneslähtöisesti asiaa eteenpäin. Pakko kompata puurakentamisteemaa, olen vahva sen ystävä ja toivon parasta puurakentamiselle. Tuohon mukaan pystyy haastamaan näitä muita runkomateriaalivaihtoehtoja jatkossa yhä kovemmin. Mutta tuossa mun oma esitys oli aika tämmöinen yläpilvinen ja tietysti katsottiin tuonne tulevaisuuteen, niin ajattelin nyt kertoa tämmöisen yhden esimerkin, joka tuo niin kuin mukavasti konkretiaa siihen, että kun puhutaan tämmöistä digitaalisista ratkaisuista, että millä tavalla voi tulla yllättäviäkin hyötyjä sitten joskus. Mainitsin tämän meidän Planet-ohjelmiston, joka on kehitetty kaavojen tai laajemmin aluehankkeiden maankäytön kehityksen arviointiin, erityisesti ilmastovaikutusten arviointiin. Ja nyt kun meillä on kaupunkeja, jossa systemaattisesti kaikki asemakaavat ainakin arvioidaan Planetilla, niin sitten jollain kohtaa on todettu, että niin hetkinen, että tämä Planethan sisältää myös maamassojen käsittelyyn liittyviä tietoja ja niiden arviointia, ja kas kummaa me haluttaisiin järjestää massakoordinaatiota, mikä lyhykäisyydessään tarkoittaa sitä, että jossain vaikka louhitaan, jossain muualla tarvitaan täyttä maa-ainesta, ja ideaalitilanteessa viedään suoraan yhdestä hankkeesta toiseen, lyhennetään kuljetusmatkoja, vähennetään neitseellisten materiaalien käyttöä, niin nyt me ollaan luotu tämmöinen tietopohja, joka mahdollistaa tätä massakoordinaatiota ikään kuin tämmöisen niin kuin digitaalisen järjestelmän sivutuotteena. Tämmöistä potentiaalia varmasti on muussakin jatkossa. Mietin, että korjausrakentamishankkeissa tarvittaisiin joku semmoinen digitaalinen työkalu, joka laskisi niitä vähähiilisiä päästöjä aina sen mukaan, mitä konkreettisia valintoja tehdään siellä, mitä puretat. Vähän niin kuin teillä oli jo semmoinen, niin se, että se olisi tavallaan koko hankkeen käytettävissä ihan sieltä suunnitteluvaiheesta toteutukseen ja aina pystyttäisiin, että se olisi niin kuin semmoinen reaaliaikainen ja silloin myöskin työmaan näkökulmasta pystyttäisiin tehdä semmoisia oikea-aikaisia päätöksiä myöskin, että niin, mitä ne vaikuttaa ne päätökset oikeasti siinä koko elinkaarimallissa ja muussa. Semmoista toivotaan. Ihan lyhyesti lisää vielä sen, että sitä kestävällä tavalla tehtyä rakentamista, niin sitä voi tehdä niin monessa eri vaiheessa ja monella eri tavalla. Eli yksi, mitä me ollaan päättäjille korostettu, että me tuodaan heille tietoaineistoa sen pohjaksi, että he pystyvät tekemään
niin kuin näkemyksensä mukaan parhaan ratkaisun. Ja nythän voi käydä niin, kun sitten tämä hankesuunnittelu käynnistyy, jossa heillä on niin kuin periaatteessa kilpailutukseen menee nämä kummatkin sekä uudisrakentamisen että konversion vaihtoehdot, niin siellä voi käydä niin, että sen kilpailun voittaa uudisrakentamisvaihtoehto. Ja silloin ollaan siinä tilanteessa, että koko vanha rakennus puretaan ja nyt sitten sitä suuremmalla syyllä ne erilaiset, niin kuin, että me tiedetään jo valmiiksi, että mitkä on semmoisia osia, mitkä voidaan oikeasti hyödyntää. Se on rahanarvoista tavaraa, mutta se voi olla vaikeammin hyödynnettävää. Sitten on niitä, jotka on aivan hirveän vaikeasti hyödynnettäviä ja niihin me tarvitaan just apua, että miten me saadaan se. Ja vähän niin kuin massakoordinaattori, niin tarvitaan sitä rakennusaineksen koordinaatiotyötä. Eli tämä on niin kuin se meidän niin kuin pahin skenaario, mutta siinäkin voidaan tehdä nyt niin kuin näitä tämmöisiä järkeviä ratkaisuja. Ja sitten toisaalta taas, jos mennään sinne konversioon, niin myös sieltä syntyy purettavia osia. Joka tapauksessa konversio tulee olemaan niin kuin uudisrakentamisen, niin kuin uudisrakennuksesta vastaava niin monelta eri tavalta, mikä tarkoittaa, että siellä kyllä kattomateriaalit, julkisivumateriaalit, kaikki tämmöiset irrotetaan, kaikki talotekniikka irrotetaan, niin se kysymys just kuuluu, että millä me varmistetaan, että me niistäkin saadaan sitten ne tehot irti, ja tässä me tarvitaan apua, eli käännymme kaikkien muun muassa läsnä olevien puoleen, että me todella niin kuin tähän tarvitaan nyt kaikki sitten viisaus, kun sitten tämä hetki tulee. Hyvä, sieltä vielä. Meillä on semmoinen sanonta, että kirkon kvartaali on 25 vuotta. Et me ei olla kauhean nopeita muuttumaan ja muuttamaan asioita, mutta mä sanoisin, että tällä hetkellä asiat on kyllä ainakin tämän tuhkauksen osalta muutoksessa. Krematoriosäätiö täyttää kohta 100 vuotta. Se kertoo siitä, miten kauan Suomessa on tuhkattu, mutta sen tuhkaamisen suosio on kasvanut todella paljon ja se todennäköisesti tulee kasvamaan, mikä tarkoittaa sitä, että myös niitä krematorioita tarvitaan enemmän ja niitä tullaan uudistamaan. Et varmasti me ollaan nyt siinä vaiheessa, missä muutosta tapahtuu, mutta toisaalta sitten myös Suomi yhteiskuntana on muutoksessa. Tänne tulee paljon ihmisiä erilaisista kulttuureista. Heidän toiveensa hautaamisen suhteen voivat olla erilaisia kuin mitä täällä ollaan totuttu, joten muutoksia varmasti tulee tapahtumaan myös jollain aikavälillä sitä kautta, mutta tosissaan se vaatii joiltain osin ehkä lainsäädännöllisiä muutoksia, joiltain osin ehkä sitten vaan tiettyjä tapojen muutoksia, mutta me ollaan tosissaan nyt siinä hetkessä, missä varmastikin ainakin tämmöisiä vähähiilisempiä krematorioita tulee syntymään lähiaikoina. Hyvä. Mä käännyn nyt meidän paikalla olevan yleisön suuntaan ja katson, että olisiko täällä herännyt kysymyksiä sieltä takaa ainakin. Hei, mä oon Tiina VTT:ltä. Mun mielestä oli tosi ilahduttava kuulla, että Myyrmäessä on tehty laskelma ja päädytty siihen, että ei ihan pureta kokonaan ja lasketa uutta, tai ainakin, että se on kalliimpi. Oletteko laskenut siitä niin kuin tämmöisen kokonaisvaltaisen, että sitten kaikki nämä laskelmat ja mallinnukset, jääkö se ikään kuin, kannattavammaksi se konversio ja johtaako tämä nyt siihen, että kaikki muutkin kaupungin rakennukset mallinnetaan, jotta löydetään varmasti paras vaihtoehto, vaikka se onkin työläämpää, minkä varmasti ymmärrämme. Kiitos kysymyksestä. Lähdetäänpäs vaikka siitä, että tosiaan nyt siis uudisrakentaminen on kalliimpaa kuin tämä konversiorakentaminen. Todettiin toki, että tietyiltä edellytyksin niin se konversio, niin siinä on haasteita yhteensovittaa sitä tilaohjelmaa, eli siellä se vanhan rakennuksen runko jossain määrin niin kuin laittaa vastaan kaikelle sille, kun pitää saada esimerkiksi taidemuseolle, pitää saada uudet tilat ja tietyn korkuiset tilat ja olosuhdehallitut tilat, ja samoin sitten talotekniikan toteuttaminen tulee olemaan haaste, koska se pitää sitten tietysti niin kuin ihan aasta ööhön rakentaa sinne vanhaan runkoon, eli se konversion rakentaminen ei ole täysin yksinkertaista, mutta itse asiassa me laskettiin nämä kustannukset niin, että tämä vaikeusaste on siellä mukana. Eli toisin sanoen se konversio on silti edullisempaa. Eli tämä on nyt just se semmoinen, niin kuin, missä sitten just tämä niin kuin meidän niin kuin päätöksenteon rooli tulee, että mikä on tärkeintä, että onko se, että saadaan tietyn korkuinen taidemuseo vai onko se jokin muu. No sitten se, että
Tämä on nyt siis tällä hetkellä niin kuin mallinnettu ja meillä päätöksenteon käytössä olevat tiedot. Nyt se kysymys sitten siitä, että tuleeko vastaavanlaista prosessia muihin vastaaviin hankkeisiin, niin todennäköisesti tulee silloin, kun me puhutaan tämmöisistä pitkälti yli 100 miljoonan euron hankkeista, niin silloin tulee. Mutta sitten jos me puhutaan vaikka päiväkotihankkeesta, jonka budjetti on noin 10 miljoonaa euroa, niin silloin on epätodennäköisempää, että siitä lähdetään rakentamaan inventointimallia ja erilaisia skenaarioita. Mutta sitten tietysti kun se kuuluisa maa on loppu. Eli sitten jos on niitä tosi vaikeita rakennuspaikkoja ja joku semmoinen hanke, jossa todella pitää hyvin taiten tehdä se niin kuin suunnittelutyö, niin silloin tietenkin niin kuin tämä inventointimallin rakentaminen voisi olla täysin perusteltua. Ja samoin sitten vielä, jos ja kun nyt sitten tähän niin kuin kiertotalouteen liittyvät niin kuin prosessit paranee. Eli meillä olisi oikeasti joku puuli, johon niitä rakennusmateriaaleja voitaisiin käyttää ja voitaisiin sitä saada vielä joku niin kuin lisätaloushyöty. Eli kollega Forssasta hyvin nämä driverit kuvasi tässä, että jos me saadaan todella nyt sitten se kustannusdriveri tähän vahvasti vielä voimakkaammin mukaan kuin nyt tämmöisessä yksittäisessä hankkeessa, niin kyllä tämä silloin varmasti yleistyy muissakin. Mutta en uskalla vielä luvata kaikkiin toimitilahankkeisiin tätä prosessia. Hyvä. Olisiko vielä täällä ainakin nousi käsi? Joo, kiitos. Heikki, mä olen kertomassa Pirkanmaalta. Kiitos kaikille esityksestä. Mulla kiinnosti erityisesti toi Forssan hanke, koska niin kuin sanoittekin, niin siinä oli paljon yhtymäpintaa meille, ja mulla tekisi mieli katsoa meidän toimintamallia ja teidän prosessi silleen vielä rinnakkain ja katsoa, miten ne mätsää tai täydentää toisiaan. Siihen liittyen teillä oli se itse second hand market semmoisena bufferina tietyllä tavalla siihen prosessiin, niin oletteko te miettinyt, että minkälainen operointimalli siinä olisi hyvä tai minkälaiset olisi niin kuin parhaat mahdollisuudet siihen? Se oli mun ensimmäinen kysymys, ja toinen liittyi just näihin drivereihin. Niitä oli yllättävän vähän, mä ehkä yllätyin, kuinka vähän niitä oli, ainakin siinä kalvolla. Itsellä tuli ainakin mieleen tämmöiset niin kuin huoltovarmuus tai rahoitusmahdollisuudet tai sääntely, mitä ei ehkä siinä näkynyt, niin miten te päädyitte just niihin 3, mitkä siinä oli? Joo, lähdetään loppupäästä, koska muistan sen kysymyksen paremmin. Se oli oikeastaan tämän yhden työpajan, että se ei ollut missään tapauksessa koko totuus, että se oli siitä niin kuin tuoreet muistikuvat viime viikolta. Sitten se itse toiminta, niin me ei nähdä, että se olisi niin kuin kuntatoimija jokaisena toimissa, se on niin kuin ensisijainen. Eli siellä olisi 2 ehkä potentiaalisinta, olisi se, jolla on toimitiloja valmiiksi käytettävissä, tai sitten ne, jotka on niin rakennustuoteteollisuus toimineet, ja siinä sitten, jos ne yhdistyy vielä toisiinsa niin, että rakennustuoteteollisuudessa ja on toimitilat, vaikka betonielementti, niin se niin kuin pystyisi varmaan sen olosuhteen myös sitten niin kuin muokkaamaan tällaisen niin kuin uudelleenkäytettävyyden ja kelpostamisen tehtäviin. Mutta valitettavasti me ei olla vielä päästy konkretiaan, että meillä ei ole käsiä, ei ole noussut, että kuka tämä lähtee tekemään. Oliko muita kysymyksiä vielä siinä listalla? Mitä? Ei täällä Okei. Yes. Hyvä. Sieltä sitten vielä. Tervehdys, Emma Piha ja Klimekonilta, eli mä tuun tuolta laitevalmistajan puolelta ja talotekniikka. Ja tässä Vantaan kaupunki mainitsikin talotekniikan osittain, ja ajattelinkin kysyä, että nyt kun on puhuttu maankäytöstä ja rakennusosista ja rakennusrungosta, niin onko talotekniikan esipurkamista kunnat miettinyt? Ja sitten toisaalta myös rakennusteollisuus, oletteko miettinyt semmoisen ohjeistuksen tekemistä? Mä voin aloittaa, kun mulla on mikki kädessä. Sitä on tehty ihan vaan niin kuin säästeliäisyydestä ja nuukuudesta, eli taloautomaatio usein niin, että vaikka rakennus on kohtuullisen vanha ja se on tullut tiensä päähän, niin siellä saattaa olla ihan kohtuutuoretta taloautomaatio. Sitten perinteisiä tietysti rakennusosia, niin niitä tarkoituksia, niin kuin jos on ollut mahdollista, mutta siinä ei kovin yleviä ajatuksia, vaan se on ihan pelkästään se, että meidän nyt kannattaa ottaa näitä talteen ja käyttää mahdollisesti myöhemmin. En ole asiantuntija tässä teemassa, mutta mä muistan, että olen muutaman kunnan kanssa tästä keskustellut ja just toi pitää paikkansa, että varsinkin jos on niin kuin vielä käyttöikänsä niin kuin kannalta täysin käytettävää, niin kyllä se nuukuus siellä tulee, kun ne on kuitenkin aika kalliita investointeja, niin kyllä niitä uudelleen käytetään. Mutta yksi kunnan edustaja, muistan, että aikanaan nosti tämmöiset niin kuin vakuutuksiin liittyvät kysymykset esimerkiksi esille, että jossain se raja tulee vastaan, mutta olisi kiinnostavaa. En tiedä, onko ohjeistuksia, tietääkö kukaan, mutta kiinnostaisi kyllä sekin puoli, koska siinä on aika paljon sitten kuitenkin niin kuin kilkettä kiinni. Että. Välikommentti tuli mieleen matkan varrella.
että aika usein purkamisen aiheuttaa sisäilmaongelmat ja se aiheuttaa sitten tietysti tietyn kuorman, vähintäänkin mainekuorma ja sitten ehkä sitten muita haasteita, eli se on semmoinen haaste ollut. Ihan vastikään on julkaistu sellainen selvitys talotekniikan uudelleen käytettävistä osista, mutta nyt mä en muista sitä tahoa, kuka sen on tehnyt, mutta se varmasti löytyy ihan googlettamalla. Kyllä. No mä itse olen edustanut enemmän sitä tutkimuspuolta sieltä, kyllähän se on mahdollista. Ja me pystytään tekemään, itse asiassa meillä on nyt tällä hetkellä niin sinne ratuohjeistuksiinkin, niin tehdään nyt talotekniikkaa. Ja siinä myöskin kyllä sitten varmasti jonkun verran tulee tätä uudelleen ehjänä purkua ja uudelleen käyttöä. Mutta se oli minusta hirmu hyvä se selvitys, mitä siinä oli. Siellä tuli tosi paljon niitä ongelmia, just mitä on, mutta nekin on varmasti selätettävissä olevia. Sitten toinen tuli mieleen, että tuolla Helsingin kaupungin kiertotalousklusterissa niin talvella oli joku turkulainen yritys, joka teki tällaista, että heillä on ohjelma, jolla he niin kun sit kierrättää niitä omissa hankkeissaan näitä laitteita ja muita, että se laskee siellä kustannuksia ja päästöjä ja mitä kaikkea oli. Että kyllä niitä tehdään ja on alkamassa kaiken näköisiä. Meillä onkin aktiivinen yleisö tänään. Sieltä vielä seuraava kysymys. Jes, kiitoksia Salakeena Suomen kiinteistöliitosta. Ihan hirmuisen hyvä keskustelu, inspiroivia tekoja olette tehneet. Me tiedetään, että energiapuolella se keskeinen ajuri päästövähennyksellä on ollut päästökauppa ja siinä nimenomaan haluttu haitoille muodostaa hinta, niin nyt puhutaan paljon luonnonarvomarkkinoista, ainakin orastavaa puhetta. Mitä te ajattelette tämän tyyppisestä? Pitäisikö meidän saada toimivat luonnonarvomarkkinat ja pitäisikö siinä myöskin olla vaikkapa luonnonvarojen ja materiaalien käyttö mukaan luettuna niin, että myös sille puolelle saataisiin haitoille hinta? No lyhyt vastaus kyllä, siis ihan ehdottomasti. Meillä on tavallaan niin kuin aika epäreilu kilpailuasema tällä hetkellä vielä, niin kuin jos mä nyt katson omaa näkökulmaani, joka on niin kuin ehjänä irrotetut materiaalit ja tietysti tässä tapauksessa erityisesti tiili, niin kun meillä ei näy neitseellisten materiaalien hinnassa sitä todellista hintaa, minkä se aiheuttaa meidän ympäristölle ja meidän yhteiskunnalle, niin kauan kuin se ei joko verotuksellisesti tai jollain markkinallisilla keinoilla siellä näy, niin meillä ei ole tavallaan niin kuin täydellistä markkinaa, vaikka nyt ollaan kyllä jo aika lähellä niin uudelleen käytölle. Ja sitten toisinpäin sanottuna, jos se siellä näkyisi, niin meillähän olisi yhdessä yössä markkinat uudelleen käytölle. Toki kyllä ne nytkin mun mielestä alkaa jo muodostua. Meillä sanoi hyvin meidän ohjausryhmässä Huuhkan Satu Tampereen yliopistosta, että niin kuin uudelleen käytetty tiili on aivan ylivoimainen materiaali muihin materiaaleihin verrattuna silloin, kun se on niin kuin turvalliseksi osoitettu, koska se on sitten taas niin kuin ympäristöominaisuuksiltaan. Sille ei löydy kilpailijaa tällä hetkellä markkinoilta. Ja jos me halutaan, että se on niin kuin tavallaan se meidän Porsche, niin ei meidän sitten sitä sillä niin kuin ladan hinnalla halutakaan välttämättä ostaa, koska siinä tulee sitten niin kuin muut asiat eteen, että millä muulla tavalla, jos me joudutaan kompensoimaan sitä ympäristöhaittaa jotenkin, niin kyllä sekin sitten siellä niin kuin rakennusprosessissa maksaa. Et se oli mun mielestä jotenkin semmoinen aivan tajunnan räjäyttävä tapa niin kuin nostaa tätä uudelleen käytetyn materiaalin niin kuin arvoa, mutta kyllä sen niin kuin pitäisi näkyä sen ympäristöhaitan siellä neitsellisen materiaalihinnassa. Tässä kun talotekniikka oli juuri mainittu, niin pakko mainita, että tietysti jonkinnäköisiä yksinkertaistuksia, varmasti olen siis täsmälleen samaa mieltä tästä aiheesta, mutta varmasti niin kuin yksinkertaistuksia joudutaan tekemään, että tämmöiset niin kuin talotekniikan kaltaiset tai varsinkin automaatiojärjestelmät, niitä varmasti Suomeen tuodaan niin kuin joka puolelta maailmaa ja meillä ei ole mitään kansainvälistä systeemiä, jonka perusteella me nyt päästäisiin johonkin luontovaikutuksiin kiinni, että sitten varmaan täytyy lähteä miettimään sitä, että no miten me suhtaudutaan näitä muualta tuleviin tuotteisiin suhteessa sitten, jos meillä on jotain paikallisia arviointitapoja. Todella hyvä kysymys, mutta erittäin vaikea vastata, mutta päätin yrittää ja mun vastaus olisi, että ei. Ja tämä johtuu ihan siitä, että jo tällä hetkellä, kun tehdään erityisesti julkista rakentamista, niin meillä on erittäin tiukat kriteerit monin tavoin sekä maankäytön puolella
ja sitten siihen itse rakentamiseen. Puhutaan siis esimerkiksi viherkertoimista, että pystytään ne toteuttamaan, erilaisten hulevesien hallinnoista, energiatehokkuudesta. Meillä on niin kuin nyt tällä hetkellä pyritään tavoittelemaan mahdollisimman hyvää ja kestävää rakentamista. Nyt sitten se, että jos ja kun edelleen joudutaan tekemään tietyt ratkaisut kokonaan uudisrakentamisella tai niin, että siellä on uudisrakennusosia, niin se, että niille tulisi sitten vielä lisähinta sen kaiken muun päälle, kun tämä on aika valtavan kallista jo nyt, eli kuntalaisilla kautta Suomen on valtava verorasite johtuen siitä, että julkiset toimijat joutuu rakentamaan niitä palveluita, niin se, että sit siitä tulisi vielä kalliimpaa. Eli niin kuin mikä voi olla niin kuin se rasitteen määrä, vai onko niin, että sitten lopulta meillä ei ole edes vara rakentaa, eikä ole myöskään vara käyttää sitten niitä aiempia materiaaleja energiatehokkaammalla tavalla. Eli kun se sitten peruskorjataan tai tehdään konversio, niin se rakennus on energiatehokkaampi ja järkevämpi ja ylipäätään hyödyllisempi niille veronmaksajille siellä. Niin se ajatus siitä, että he olisivat saaneet vielä jonkun niin kuin lisäsanktion sen kaiken päälle sitten siitä päästökaupasta, niin se ei tunnu kuitenkaan oikealta. Eli kestävyys ei tarkoita sitä, että se niin kuin rahastetaan viimeiseen saakka, vaan että kaikki tämmöiset niin kuin kestävyyteen tähtäävät asiat, niin niillä pitää olla siis semmoinen niin kuin hyvä käsipohjatuntuma. Ja päästökaupassa tällä hetkellä en tietenkään ole sen aivan täysi asiantuntija, mutta voin todeta, että siellä usein on myös sellaista niin kuin selvästikin tavoitteita niin kuin hyötyä sillä päästökaupalla jollain tavalla taloudellisesti. Ja itse en päästäisi näihin julkisiin hankkeisiin enää yhtään lisähyötyjä. Kiitos. Hyvin nopea kommentti. Mä tiedän, että tämä varmasti herättää paljon keskustelua, joita voidaan jatkaa tämän tilaisuuden jälkeen, mutta on pakko mennä eteenpäin. Niin Tosi nopea. Joo, siis mä ymmärrän sun pointin tosi hyvin, mutta mulla on siihen sellainen ajatus, että jos me saataisiin markkinat luotua sillä, että me tehtäisiin siitä kalliimpi vaihtoehto siitä uudelleenkäytöstä, tai anteeksi, ei uudelleenkäytöstä, vaan juurikin niin kuin neitsellisten materiaalien käytöstä, niin sitten meille luontuisi markkinat kiertotalouteen, jolloin sinne tulisi kilpailua, jolloin myös hinnat aivan varmasti tulisi alaspäin, jolloin me luultavimmin oltaisiin kuitenkin siinä tilanteessa, että hinnat pitkällä tähtäimellä pysyisi samana, ja ne vaan siirtyisi ne rahat sinne uudelleenkäyttömarkkinoille, että tämä on ehkä se niin kuin tavallaan ajatus, mikä mulla oli siinä mielessä, miksi mä toivoisin, että se niin kuin tulisi epäedullisemmaksi vaihtoehdoksi se jossa on eniten CO2 kiinni. Kiitos. Kiitos. Nopeasti loppuu vielä tämä viimeinen etäkysymys liittyen myös krematorioon, eli oliko myös kompostoinnin vaikutukset selvitetty vähähiilisen krematorion selvityksessä ja onko laskelma pian julkinen? Meillä selvitettiin lyhyesti myös kompostointia yhtenä vaihtoehtona. Vastaus on edelleen taas myös tämä lainsäädäntö, mikä ei sitä salli, mutta siihen liittyen Suomessa tuhkaaminen alkaa olla jo tosi suosittu, että jos me ollaan niin kuin jossain 80% luokassa siitä, kuinka suuri osa vainajista tuhkataan, kompostointi kestää viikkoja, kun tuhkaus kestää tunteja, niin se vaatisi todella suuria tiloja, jos ajatellaan, että siitä tulisi semmoinen laajasti käytetty menetelmä. Se käytännössä sitten toki myös esimerkiksi nostaisi hiilijalanjälkeä, koska jos tiloja pitäisi olla enemmän, ja myös tietenkin kompostointia kaikki tietää, että siinä pitää olla lämpöä. Mutta toki on mahdollista, että jollain pienellä skaalalla niille, jotka tämmöistä toivovat, niin jossain vaiheessa tulee olemaan. Mutta todellakin tällä hetkellähän siis lainsäädäntö ei tämmöistä hyväksy, mutta toisaalta meidän lainsäädännössä myös sanotaan, että meidän pitää kunnioittaa vainajan viimeistä tahtoa tässä. Niin tässä voi toki tulla jonkinnäköistä ristiriitaa, jos vainajan viimeinen tahto olisi tulla kompostoiduksi. Mutta kyllä siis tätäkin asiaa on meidän selvityksessä pohdittu lyhyesti. Hyvä, kiitos. Tähän on hyvä opettaa tämä keskustelu. Olipa mielenkiintoinen keskustelu. Oli kyllä. Paljon mielenkiintoisia näkemyksiä asiasta ja Kyllä. varmasti keskustelu jatkuu täällä tilaisuuden jälkeen. Hyvä. Mutta nyt meillä oli kommenttipuheenvuoroja vielä tutkimuslaitoksilta. Joo, ja suurkiitokset meidän esittely- ja panelisteille. Otetaan aplodit vielä tähän väliin. Voin ottaa sen mikin sieltä. Voitte siitä poistua lavalta samalla. Hyvä. Mennään sitten tiukasti eteenpäin ohjelmassa ja tutkimuslaitosten ajankohtaisiin puheenvuoroihin. Me ollaan vähän
aikataulusta jäljessä, niin pyritään pitämään vähän tiukempana, että päästään sitten 3 vielä lopettelemaan, jos mahdollista. Ensimmäisenä Jenni, Radun ja Metropolia. Ole hyvä, siitä mikki, ja sillä pääsee eteenpäin. Joo, kiitos. Olipa kiinnostava keskustelu. Tästä on hyvä jatkaa. Ja, olen siis Jenni Radun ja puhun täällä myös Seppo Törmän puolesta, että olen sekä Jenni että Seppo tänään. Joo, Seppo on paikalla. Okei, pääseeköhän puhumaan? Me kyllä sovittiin, että mä vedän tämän, mutta hän voi ainakin vastata kysymyksiin, jos tulee sellaisia, jos tässä on aikaa, niille ei varmaan ole. Eli Metropoliassa on nyt tänä syksynä alkanut 2 uutta tutkimus- ja kehitysohjelmaa, joista toinen on Sepon vetämä älykäs ja elinkaariviisas rakennettu ympäristö, ja toinen on mun vetämä uudistava kaupunkikehitys. Ja meidän tavoitteena on saada parempaa ympäristöä ja hyvinvointia arkipäivään parantamalla ympäristöä. Ja niin, haluaako Seppo nyt vetää sitten tämän? Kuuluukohan mun ääni sinne? Kuuluu. Joo. No jos mä mainitsen näistä teemoista, niin meillä on hyvin paljon kiinnostusta siis tämmöiseen rakentamisen kiertotalouteen. Ja meillähän on ollut hanke, itse asiassa aika menestyksekäs hanke, joka oli Digipurku, jossa tutkittiin nimenomaan tämmöisiä prosesseja ja tietosisältöjä niin kuin rakennusasian kierrättämiseen. Eli siinä ajateltiin sillä tavalla, että jos me tehdään tämmöisiä BIM-malleja, kuinka voidaan niihin kytkeä tietoa, joka liittyy sitten näiden osien tähän uudelleen käytettävyyteen. Ja siinä tehtiin joukko tämmöisiä niin kuin, mallinnuksia eri rakennuksissa, ja jatkona on nyt tulossa erittäin todennäköisesti käynnistymässä tämmöinen niin kuin pilotointihanke, jossa me pyritään yhdistämään Digipurun tuloksia sitten tähän URAKET-hankkeessa tehtyihin tämmöisiin määrityksiin, että kuinka näitä rakennusosia pitäisi tutkia. Ja tässä on kohdekin on ollut aika pitkään niin kuin selvillä, saanut nähdä, että saadaanko me se tehtyä, mutta se on periaatteessa kauneudenhoitoalan oppilaitos tuolla Savonkadulla, johon tämä niin kohdistuu. Tämä riippuu tietysti näistä Purun aikataulusta myös. Meillä on käynnistynyt myös toinen hanke muutaman muun ammattikorkeakoulun kanssa, joka liittyy tämmöisiin niin kuin liiketoimintamalleihin, jotka liittyy rakentamisen kiertotalouteen. Se on tuon Retake-niminen hanke. Ja lisäksi meillä on ollut tämmöinen Kira Circularis-niminen hanke, jossa on pyritty eri toimijoiden kanssa yhteistyössä löytämään tämmöisiä käytännöllisiä ratkaisuja kiertotalouteen. Me tehdään myös aika paljon digitaalisiin kaksosiin liittyvää työtä, ja osana oikeastaan ehkä sitä hommaa meillä on aika paljon mietitty tämmöistä nopeaa BIM-mallien luomista just ehkä tämmöisessä elinkaaren lopussa, jos ei haluta käyttää paljon vaivaa siihen, eli tämmöistä niin kuin automaattista scan to BIM-prosessia. Ja meillä on pari hanketta, jotka liittyy sitten digitaalisiin kaksosiin ja nimenomaan tämmöisiin energiakäytön optimointiin niin kuin aluetasolla. Tässä on kohteena tämä Myllypuron alue, jossa tässä Metropolian kampuksen ympärillä on useita Helsingin kaupungin omistamia kiinteistöjä, ja niiden välisestä niin kuin tämmöistä energia-analyysistä siinä on kysymys. Ja sitten ylipäänsä me ollaan aika paljon tekemisissä tämmöisten teknologioiden kanssa, jotka liittyy sitten tämmöisten siilojen purkamiseen tässä niin kuin rakennussektorilla. Mutta ehkä tämä on niin kuin mun osuus tästä. Hyvä, mä jatkan tästä sitten. Eli meillä on myös sitten tämmöinen ihmislähtöinen näkemys tähän asiaan, eli ihmiset on niitä kuitenkin, jotka tekee näitä päätöksiä, ja ihmiset on niitä, joiden pitäisi toimia eri tavalla, jotta pystyttäisiin tähän kestävyyteen pääsemään näihin tavoitteisiin, mitä on. Niin me ollaan tämmöisiä tuuppauksia tarkasteltu tämmöisessä Cycle for Climate-hankkeessa, miten voidaan tuupata, eli ei pakottaa, vaan tarjota sellaisia vaihtoehtoja, jotta ihmiset paremmin valitsevat ympäristöystävällisemmän tavan.
Ja samalla tätä kiertotaloutta ollaan tarkasteltu tämmöisellä korttelitasolla, miten voidaan jakamistaloutta tuoda sinne. Ja sitten tässä on paljon puhuttu tästä päätöksenteosta ja kuinka se on tärkeää tässä koko prosessissa, että pitäisi tilaajien ymmärtää ja pitäisi myös niiden, jokaisessa vaiheessa pitäisi ymmärtää tämän tärkeys. Niin miten tämmöisen XR:n avulla pystytään tuomaan tätä paremmin näille päättäjille, näitä kaikkia arvoja, jotka liittyy vaikka kiertotalouteen tai sitten ympäristöön yleensä, eli tämmöisiin ympäristöarvoihin, niin miten sitä voidaan tuoda näkyväksi heille. Ja sitten toisaalta on myös tämmöinen ihmisen tyytyväisyyteen liittyviä kysymyksiä, eli miten me voidaan tarkastella tätä ihmisten tyytyväisyyttä tämmöisissä ratkaisuissa, jotka on parempia ympäristölle. Eli jos sisäympäristö muuttuu, miten me pystytään sitä ihmistä siellä paremmin huomioimaan. Tai sitten, että minkälaisia käytöksen muutoksia nämä vaatii. Mutta lyhyesti halutaan tuoda tähän rakentamiseen myös näitä ihmisen päätöksentekoon liittyviä juttuja, että sitten tämmöisiä osallistavia tapoja, millä pystyttäisiin kommunikoimaan eri näiden toimijoiden välillä. Ja kiitos. Kiitos. Tosiaan, jos nämä teemat kiinnostaa, niin Metropolian vaan yhteyttä ja ehkä mahdollisesti uusia yhteishankkeita sitten vireille. Seuraavaksi meillä olisi Eetu Piilisihvola VTT:ltä etämoodista. Käsittääkseni, onko Eetu siellä linjoilla? Täällä ollaan, kuuluu. Kuuluu hyvin. Mä voin täällä naksutella sun kalvoja eteenpäin, niin kerro vaan, kun haluat mennä. Joo, mene seuraavaan. Ja seuraavaan. Ja vielä yksi. Jes, eli mä oon Eetu Piilisihvola VTT:ltä Teknologian tutkimuskeskuksesta. Ja mä oon Tuija Pakkasen kollega. Me ollaan molemmat liidejä rakennetun ympäristön ja liikkumisen tutkimusalueella. Ja tässä on ehkä se, missä me operoidaan, eli Kuolemanlaaksossa siinä kohtaa, kun pyritään kaupallistamaan innovaatioita, niin siellä niin kuin meidän omin tontti. Seuraava. Ja tavallaan meidän kanssa yhteistyötä, niin kuin meillä on suoria asiakashankkeita yritysten kanssa, sitten on paljon tätä yhteisrahoitteista tutkimusta, eli EU-rahoitusta, Business Finland-rahoitusta, muita innovaatiorahoitusinstrumentteja, ja sitten ollaan mukana myös monessa innovaatioekosysteemissä, ja pyritään niin kuin itse toimimaan ekosysteemisesti, eli ottamaan erityisesti yrityksiä ja kaupunkeja ja tutkimusorganisaatioita samaan pöytään. Seuraava. Yes, seuraava. Eli muutamia esimerkkejä valmistelun alla olevista hankkeista. Tässä on yksi siivoukseen puhdistusmenetelmiin liittyvä aihio, ja siellä niin kuin ajureena on sekä tämä siivousalan työvoimanäkymät, että sitten miten nykyarkkitehtuuri ja arkkitehtuuriratkaisut tukee sitten sitä, miten siivousta tulevaisuudessa tehdään. Ja myös tämä pandemian aikana esiin noussut tarve resilientimmille ratkaisuille, joilla voidaan välttää pintojen ilman kautta leviävien tautien leviämistä. Sitten seuraava. Tällä viikolla nyt sulkeutuvaan näytön paikkahakuun Business Finlandilla Aallon vetämänä tällainen isompi tutkimusohjelmatyyppinen ajatus, jossa erityisesti näitä uusia
kuitupohjaisia materiaaleja, niiden kehittämistä ja sitten uusia menetelmiä hiilidioksidin, kosteuden, hajujen ja muiden epäpuhtauksien poistamiseksi sisäilmasta ja miten voidaan arvioida sit, kuinka hyvin siinä onnistutaan. Ja ylipäätään laajempia kehyksiä sille, miten nopeasti voidaan arvioida uusien teknologioiden vaikutukset kestävyydelle ja kiertotaloudelle, kierrätettävyydelle rakennuskontekstissa ja mallintamista tähän liittyen myös. Sitten seuraava. Tässä vähän toisen tyyppinen resilienssiteemaan kyllä hyvinkin sopiva aihio, jossa meillä Hannu Salmela on oikea kontakti, jos teema kiinnostaa. Ja tähän nimenomaan haetaan vielä kiinnostuneita yrityskumppaneita erityisesti tai sitten stakeholdereita julkisen sektorin puolelta. Mutta tällaisia niin siirrettäviä väestönsuojaratkaisuja ja niihin liittyen ilmanvaihtoon, sisäilman laatuun, dekontaminaatioon liittyvää teknologiaa. Ja nimenomaan pyritään myös tukemaan viranomaisia, miten vielä paremmin pystyttäisiin suunnittelemaan ja ennakoivammin suunnittelemaan evakuointeihin liittyvää logistiikkaa, kuljetuksia ja miten tilapäiset väestönsuojaratkaisut siihen sopisi, mitä siellä pitää kehittää. Sitten seuraava. Circular Construction Hub, tässä Aallon kanssa myös liidaamassa, eli ajatuksena oikeasti rakennettava, purettava, uudelleen rakennettava tutkimusinfrastruktuuri, rakennus, jossa voidaan sitten kehittää juuri tähän rakennusten kiertotalouteen, purettaviin, uudelleen käytettäviin rakennuksiin liittyviä ratkaisuja ja teknologioita ja miten ne pystyy parhaiten vastaamaan monipuolisesti eri tarpeisiin. Tämä oli Suomen Akatemian rahoituspäätöstä odottelee. Sitten seuraava. Skopre esimerkki tällaiseen resurssiviisaampaan rakentamiseen tähtäävästä hankkeesta, eli paljon parempi tilannetietoisuus siitä, mitä materiaaleja on käytössä, on tulossa käyttöön, miten pystytään niin kuin uudelleen käytettäviä materiaaleja ja tuotteita hyväksymään, varmistamaan ja miten tekoälytyökaluilla pystytään myös sitä koko rakentamisprosessia tukemaan ja huomioiden myös sit, miten integroidaan kyberturvallisuus ja logistiikka, toimitusketju, osaaminen siihen. Tässä on vähän tarkemmin kuvattu konsortiota tähän liittyen. Yrityspartnerit tässä keskeisessä roolissa myös, niin kuin monessa hankkeessa meillä. Sitten koneen kanssa tähän renesanssiin liittyen suunnitteilla vähän monenlaista yhteistyötä eri teemoista. On meille tällä hetkellä oikein kiinnostava kuvio. Mutta siinä taisi olla meidän osalta. Kiitos. Ajankohtaisia tutkimushankkeita ja teemoja. Mennään eteenpäin sitten. Antti Peltokorpi Aallosta myös etänä pitäisi olla mukana. Morjesta Antti. Morjes, kuuluuko? Kuuluu hyvin. Pystytkö jakamaan sun esitystä sieltä suoraan? Me ei ehditty saada sitä tänne settiin. Joo. Niin, Tosta. Näkyykö nyt? Yes. Hyvä. Katsotaan vielä, että se ei ole nyt ihan isossa esitysmoodissa. Okei. Mutta voi olla tolleenkin, jos vaan kalvot vaihtuu. Niin. Joo.
Kokeillaan vielä uudestaan. Nyt. Ei vieläkään. Ei, edelleen näkyy sama, mutta vaihtuuko ne kalvot tällä moodilla myös, niin voidaan kyllä tällä, jos pystyt. No joo, uusi kone, niin. niin. Pystytkö minkä valitsit, kun laitat ruudujaan? Oliko se ikkuna vai koko ruutu? Valitin tuon ikkunan. Joo, niin jos vaihdat sen koko ruutuun, niin varmasti toimii sillä tavalla sitten paremmin. Eli tosta. Sieltä. No edelleen näyttää tänne samalta, mutta mennään puheella sitten eteenpäin, ja jos ei kalvot näy, niin, tai noin vaihdun noin muut tossa, niin ei voi mitään. Otetaanpa vielä uudestaan tuosta noin. Niin. No, ilmeisesti ei vieläkään. Samalta näyttää edelleen. Vaihtuuko kalvot? Ei. Ei. Nyt vaihtuu, yes. Okei. No niin, mä menen tällä sitten. Jees, eli kiitos kutsusta. Esittelen tässä tutkimusaiheota. On siis Antti Peltokorpi, rakentamisen tuotantotalouden professori Aallosta, myös varadekaani meidän insinööritieteiden korkeakoulussa. Ja meillä on tietysti paljon rakennetun ympäristön rakentamiseen liittyviä tutkimusaiheita, mutta tässä esittelen niistä vaan yhtä omaa, jota nyt on kehittämässä kohti Business Finland Co-Innovation-hanketta ja osana koneen veturiekosysteemiä työotsikolla kestävä teollinen rakentaminen, alustat ja teknologiat skaalautuvaan liiketoimintaan. Ja jos mä käyn vähän taustaa läpi, mä oon itse tutkinut paljon teollista rakentamista, eli tällaista moduulien ja teollisten tuotekonseptien hyödyntämistä. Rakennuksissa on ne sitten kokonaisia moduulirakennuksia, siirrettäviä rakennuksia, kylpyhuonemoduuleita, talotekniikkakomponentteja, elementtejä ja niin edelleen. Ja varsinkin uudisrakentamisen puolella ne on lyönyt pitkälti läpi ja niillä on todettu merkittävä vaikutus tuottavuuteen, parantuneeseen laatuun ja myös kestävyyteen sitä kautta, että materiaalitehokkuus on korkeampaa ja rakennetaan paremmissa olosuhteissa ja näin päin pois. Hukkaa jätettä syntyy vähemmän. No sitten kuitenkin asiakkaiden hankkeisiin ja tarpeisiin pitää yleensä vastata kustomoidulla ja tämmöisillä konfiguroiduilla ratkaisuilla. Ennen kaikkea kun nyt siirrytään uudisrakentamisesta kohti korjausrakentamista tai modernisointia, niin herää kysymys, että miten näitä teollisia ratkaisuja voisi hyödyntää siellä. Modernisointihankkeissa ja tilaajien, käyttäjien näkökulmasta oleellistahan on se häiriön vähentäminen, että saadaan se korjausrakentaminen, modernisointi tehtyä mahdollisimman sujuvasti, nopeasti ja laadukkaasti ja kestävällä tavalla. Mutta sitten teollisilla ratkaisuilla niillä on tietysti paljon haasteita, että miten niitä voidaan tämmöisessä valmiissa rakennetusympäristössä hyödyntää ja miten ne soveltuu sitten kun se olemassa oleva rakennus aiheuttaa paljon reunaehtoja. Ja sitten tietysti, että miten tällaisesta saadaan kansainvälistä liiketoimintaa yritysten kannalta, jotka tuottaa erilaisia ratkaisuja, vaikkapa julkisivuelementtejä tai energiaremonttikomponentteja tai hissejä tai parvekkeita, lasituksia, niin edelleen. Miten näitä toimivia teollisia ratkaisuja voidaan skaalata eri maihin, miten me ymmärretään paikallista toimintamalleja ja vaatimuksia.
Ja tähän niin kuin kokonaisuuteen hankkeella pyritään vastaamaan, miten suomalaisella teollisen rakentamisen ratkaisulla voidaan vastata globaaliin ekologisesti, taloudellisesti ja sosiaalisesti kestävän rakentamisen haasteeseen. Ja mikä nyt sitten on se idea, tavallaan se ratkaisun aihio, mitä tässä ajatus on lähteä tutkimaan ja kehittää yhdessä yritysten kanssa. On tosiaan muutamia yrityksiä, jotka on tästä niin kuin kiinnostunut, mutta edelleen haetaan uusia toimijoita, ennen kaikkea tällaisten rakennuskonseptien tai ratkaisujen osatuotteiden moduulien valmistajia, jotka on kiinnostunut kansainvälisestä kasvusta. Miksei myös tutkimuslaitoksia, jotka voi tuoda osaamista ja omia yritysverkostoja tähän mukaan. Mutta yksi niin kuin, ajatus on, että miten tällaista kansainvälistä kasvua voidaan tehdä tuotealustoja hyödyntämällä. Ja tämä koskee ehkä enemmän nyt uudisrakentamista. Eli tuotealustoja tarkoitetaan tällaisia paikallisia tai kansainvälisiä rakennuskonsepteja, vaikkapa asuinkerrostalokonsepteja, toimitilakonsepteja, jossa on aika tarkkaan suunniteltu, mistä tuotteista ja komponenteista se rakennus rakennetaan. Ja miten suomalaiset ratkaisutoimittajat, modulitoimittajat vois päästä osaksi tällaisia kansainvälistyviä konsepteja, niiden digitaalisia kirjastoja, niiden suunnittelukonfiguraattoreita ja tätä kautta sitten niin kuin, kansainvälistää omaa liiketoimintaa, saada myyntiä sitten ulkomailla. Me on aika paljon tutkittu tällaisia rakennuskonsepteja Jenkeissä, joitakin esimerkkejä on Briteissä, muuallakin Euroopassa ja osa niistä on tämmöisiä enemmän suljettuja, mutta osa on avoimia, eli sinne voi erilaiset toimittajat tulla niin kuin osaksi sitä alustaa ja tarjoamaan niin kuin omia ratkaisujaan. No sitten tuo transaktioalusta-ajattelu on vähän toisenlainen näkökulma, mitä tässä on tarkoitus myös tutkia, sopii myös modernisointikohteisiin. Siinä on ehkä kaksi erilaista niin kuin kulmaa, mitä ajatellaan kehitettävän. Yksi sitä kautta ihan tällä lailla niin kuin ehkä enemmän normaali verkostomainen liiketoiminnan kasvu, eli kun suomalaisella ratkaisutoimittajalla, vaikkapa puuelementtivalmistajalla on suomalaisia tai teollisia toimijoita asiakkaina Suomessa, ja kun nämä teolliset toimijat sitten rakentaa tehtaita tai toimitiloja muualla maailmalla, niin kansainvälistyvät osana tätä asiakkaan toimintaa kansainvälisillä markkinoilla. Mitä mahdollisuuksia tähän liittyy? No sitten toinen vähän kulma sitten on toi 2B, eli ehkä sopii modernisointikohteisiin, eli miten me voitaisiin, koska kiinteistöjen omistajilla ei ole usein yksittäisiä modernisointitarpeita, vaikkapa energiaremonttia tai julkisivua tai hissien modernisointia tai talotekniikan uudistamista, vaan nämä kaikki esiintyy tietyllä niin kuin aikavälillä siellä niin kuin kiinteistön elinkaaren aikana. Ja usein se häiriöttömän niin kuin käyttämisen kannalta, niin niitä pitäisi pystyä jollain tavalla niin kuin koordinoimaan, ehkä niin kuin toteuttaa samanaikaisesti. Ja silloin pitäisi löytää tämmöisiä, jos halutaan siitä projektista mahdollisimman sujuva, niin löytää niitä osaratkaisujen tuottajia, teollisia ratkaisun tuottajia ja koostaa niistä sen kiinteistön ja projektin tarpeisiin niin kuin sopiva konsortioporukka, joka pystyy sitten sen projektin toteuttamaan. Ajatus on se, että kun meillä on erilaisia ratkaisun tuottajia, meillä on vaikkapa hissivalmistaja, huoltaja, jolla on satoja tuhansia mahdollisesti hissejä huollettavana ja myöhemmin modernisoitavana, niin miten tällaisten niin kuin globaalimpien toimittajien kautta sitten paikallisemmat toimittajat pystyisivät kasvamaan, päästä osaksi kansainvälisiä projekteja ja toimituksia ja kasvattamaan liiketoimintaansa sitten. Ja ehkä se kysymys sitten tälle porukalle tai mietittäväksi haetaan tosiaan toimijoita mukaan tähän hankkeeseen, että minkälaisia toimijoita tähän tarvitaan mukaan, mikä rooli teknologioilla voisi olla tässä kasvun mahdollistajana, esimerkiksi erilaisien suunnittelukonfiguraattorien laatiminen, että voidaan niin konseptoida tällaisia usean osaratkaisun omaavia kokonaisratkaisuja asiakkaalle, voitaisiin suunnitella
Tietysti tuolla niin kuin tuotealustoissa, uudiskohteissa se on ihan normaalia, mutta voidaanko rakentaa tämmöisiin modernisointihankkeisiin jotain tällaisia suunnittelukonfiguraattoreita, joilla voidaan nopeasti suunnitella sitä kautta, että voidaan arvioida vaikka toteutettavuutta tai hintaa asiakkaalle, kun tehdään niin kuin useiden osaratkaisujen modernisointia samanaikaisesti. Mikä rooli tekoälyllä voi olla tässä prosessissa ja niin edelleen. Ja mitä muita ajatuksia aloite herättää ja mitä tulee kuulijoilla mieleen. Kaikki palaute ja ideat otetaan vastaan. Hyvä. Kiitos Antti esittelystä ja mielenkiintoisia kysymyksiä. Meillä ei nyt valitettavasti kauheasti aikaa tähän just nyt perehtyä ja ottaa keskusteluun, mutta Antti voi olla yhteydessä, jos nämä asiat kiinnostaa. Oli kiva nähdä myös näitä käynnistyviä erilaisia hankkeita tuohon koneen veturiin liittyen. Meillä oli viimeksi tulostilaisuudessa itse asiassa koneen Renaissance-esittely, niin on ollut hieno nähdä, että asiat menee eteenpäin sen osalta. Mutta kiitos Antti, että pääsit mukaan jakamaan ja ollaan yhteyksissä sitten kiinnostuneiden kesken näiden teemojen osalta. Kiitos. Hyvä. Sitten voisin kutsua Antti Kurvisen Tampereen yliopistosta jatkamaan tästä. Oliko se vielä siellä striimissä tämä jako? Jes, hyvä, loistavaa. Joo, siitä. morjes vaan. Nimi ei vaihdu mihinkään, äijä vaihtu. No niin. Tässä on muutamia muitakin nimiä, tosissaan meidän senioritutkijoita, kuten Aallonkin tapauksessa, niin tosissaan kokonaisuushan meillä Tampereella on valtavan iso, eli rakennetun ympäristön tiedekunnassa on vaikka mitä ja ihmeellistä. Kaikkea sitä en kerkeä tässä mitenkään käymään läpi. Olihan muu se 10 minuuttia käytettävissä vai pitääkö olla nopeampi? Täällä vähän nopeampi. Okei, yes. Katsotaan mitä tulee. Mutta anyways, tässä nyt Huuhkan Satu jo mainittiinkin tuolta korjausrakentamisen kiertotalousryhmästä, mutta että arkkitehtuurin puolella on monta muutakin juttua, joiden kanssa tehdään tietysti arkkitehtuurin puolen kanssa mekin rakennustekniikan puolella paljon yhteistyötä, ja mä itse edustan tuolta rakentamistaloudesta erityisesti kiinteistökehittämistä, olen siis rakentamistalouden apulaisprofessori, erityisalataan kiinteistökehittäminen. Ja tosissaan, kuten näkyy, niin siellä rakennustekniikan puolellakin meillä on valtavasti erilaisia osa-alueita, perinteisempää rakennetekniikkaa, mutta sitten on talotekniikkaa ja sitten maa- ja pohjarakenteita ja vesihuollon palveluita ja rakennusfysiikkaa, kaupunkifysiikkaa, että koko skaala tavallaan pystytään kattamaan tutkimuksen puolella. Ja paljon löytyy laboratorioita, tämmöisiä perinteisiä rakennetekniikkaan liittyviä, mutta myöskin sitten tuommoinen EVA-laboratorio, eli lisätyn todellisuuden laboratoriota pystytään sitten näissä uuden ajan innovaatioissa hyödyntämään. Tosissaan pikkusen tästä kiinteistökehittämisen osaamiskeskuksesta lisää, niin itse olen tosissaan siinä apulaisproffana, ja sitten tässä näkyy muiden senioritutkijoiden naamoja, että AI-asioissa varmasti Torronosku on tullutkin vastaan monessa jutussa, ja tosissaan Lehtimäen Mika sitten myöskin mukana siellä, erityisesti tuossa kiinteistökehittämisen rahoitus- ja sijoitustoiminta on hänen osa-aluettaan, mutta myöskin sitten hänellä on vahva lakitausta Oxfordissa väitellyt ja tekee myöskin tämmöistä tekoälykoodaamista ihan käytännön tasolla tällä hetkellä. Ja sitten Puhtoin Jukka tosissaan pitkän linjan tutkija ja ollut pitkän linjan perustaja täällä niin kuin kiinteistökehittämisen osaamiskeskuksessakin tuolla Tampereella ja Ahosen Arin kanssa kehittänyt alun perin tätä kiinteistökehittämisen toimintaa siellä. Ja yhteensä meillä on niin kuin palkkalistoilla vain 15 tutkijaa, väitöskirjatutkijoita on vankka joukko, ja osa tietysti sitten vielä tuon luvun ulkopuolella on sellaisia, ketkä tekee väitöstutkimusta meille, mutta on sitten teollisuudessa töissä, että yhteensä tällä hetkellä taitaa olla 13 väitöstutkijaa. Ja tosissaan tuossa nyt on sitten muutamia tutkimusprojekteja, joita meillä on nyt ollut käynnissä tässä viime aikoina, että antaa vähän sellaista niin kuin kokonaiskuvaa siitä, että mitä tällä hetkellä on käynnissä. Ja tosissaan kaupunkikehittämisen johtamismallit, erityisesti tämmöisiin niin kuin hybridikiinteistökehityshankkeisiin liittyviä juttuja on siellä käsitelty. Sitten kiinteistökehittämisen tulevaisuusfoorumissa on pohdittu yritysten kanssa sitä, että mihin päin tässä nyt ollaan kiinteistö- ja rakennusalalla menossa ja mitkä on niitä kiinnostavia asioita, mitä ja siellä on sitten erilaisia siemenhankkeita lähtenyt liikkeelle myöskin. Se on päättymässä tässä vuodenvaihteessa. Ja nyt ollaan tosissaan liitytty tähän Kirahu-yhteisöön mukaan, niin se on tietysti tämmöinen hieno verkosto nyt sitten meille jatkaa tätä kanssa, tämän tyyppistä tekemistä. Ja tulevaisuuden senioriasuminen on semmoinen hanke kanssa, mitä ollaan, niin kuin se on loppumassa tuossa vuodenvaihteessa, mutta sillä on luultavasti tai kehitetään jatkoa. Sen on itse asiassa unohtanut mainita tuossa seuraavassa listauksessa, on valmisteltavia hankkeitakin. Ja sitten tosissaan näitä
älykkään suunnittelun digityökaluja Smart Design-hankkeessa, joka on EAKR-rahoitteinen, niin kehitellään, ja siellä meillä on yksi väitöstutkimuskin syntymässä sitten sen puitteissa, että erityisesti arkkitehtisuunnitteluun, miten pystytään AI-avusteisesti sitä, tai AI-avusteisia työkaluja hyödyntämään siellä arkkitehtisuunnittelun puolella. Ja sitten paljon näihin tämän päivän aiheisiin linkittyy tämä kiertotaloudellista liiketoimintaa, CircBuild-hanke, jossa meillä on sitten vaihtotutkija Franssila Juha tällä hetkellä tuolla Italiassa Trentossa vaihdossa, ja tehdään sinnekin suuntaan yhteistyötä, ja tietysti luo hyvää pohjaa sitten tulevien EU-kuvioiden valmisteluun myöskin, kun siellä on aika samantyyppistä toimintaa heilläkin olemassa. Ja tosissaan siinä on sitten konkreettisia pilotteja, just haetaan niin kuin Huasin korjausrakentamiskohteeseen, mietitään sitä, että miten pystytään mahdollisimman tehokkaasti korjausrakentamisessa vähentämään hiilijalanjälkeä, ja mitkä on niitä niin kuin oikeasti merkityksellisiä ratkaisuja siellä, ja sitten toisaalta taas katsotaan Sibelius Akatemian uudelleen konversiohanketta sitä, että kun sille on hyvin poikkeuksellisen kiinteistönä ollut vaikea löytää jatkokäyttökohteita sen jälkeen, kun varsinainen käyttökohde on päättynyt, niin sitten siellä otetaan niin kuin rakennusosia puretaan, ja tämä on siis Saint-Gobainin ja Ilmarisen omistuksessa oleva kiinteistö, ja hyvin mielenkiintoista dataa tulee sieltä, ja sitä analysoidaan tosissaan hankkeen puitteissa, ja sitten on vielä muitakin pilottikohteita, yhteensä 6 kappaletta, ja Hamkki tosissaan on siellä meidän partnerina, ja tekee sitten osan piloteista on heidän niin kuin vastuullaan. Ja sitten tosissaan tuossa toi 6 on sitten tällainen yksi meikäläisen omaan työhön pohjautuva tavallaan jatkokehityskohde, että yksi 4-vuotinen väitöstutkija on palkattu siihen, että tavallaan ymmärretään paremmin tätä dynamiikkaa tällä rakennuskannan kehityksessä ja viedään sitä vähän tarkemmalle tasolle tuossa niin kuin väitöstutkimuksessakin, ja se on just monissa tavallaan, kun tehdään tulevaisuuden skenaarioita, niin väestökehityksen ymmärtäminen ja sitten rakennuskannan kehityksen ymmärtäminen on äärimmäisen tärkeitä palikoita siinä, kun sitten arvataan, että mitä se tulevaisuus menee ja tehdään niitä erilaisia skenaarioita, niin sitä kehitetään eteenpäin, ja tietysti tämä on niin kuin taustamallina ollut sitten monessa tutkimushankkeessakin, mitä ollaan tehty, ja sitä tehdään yhteistyössä Helsingin yliopiston kanssa sitten. Ja tosissaan siellä on ansiokkaasti Arto Saaren johtama DFD Ecosystem-hanke, joka Arto siis meillä kanssa rakentustalouden proffana tuolla TTY:llä, ei TTY:llä, vaan Tampereen yliopistolla menee vanhat termit, tulee takaraivosta. Niin kuitenkin tämä erittäin mielenkiintoinen hanke, jossa ollaan uudelleen käytettäväksi suunnittelua pohdittu. Ja justiin tuossakin oma palaseni on ollut se, että sovellaan tavallaan sitä rakennuskannan kehitysmallia siihen, että tähän uudelleenkäytön markkinan mallintamiseen. Ja sitten Livecol-hankkeessa ollaan oltu mukana, ja sitten myöskin tuolta niin kuin Sormusen pian hankkeessa tuolla hiilineutraalit energiaratkaisut ja lämpöpumpputeknologiat, niin tavallaan tehdään sitten tietysti paljon noita omia hankkeita, mutta sitten myöskin laajasti yhteistyötä muiden kanssa. Väitöstutkimuksia on eri teemoista, tuossa nyt näkyy, niitä en käy sen tarkemmin läpi, mutta että tietysti linkittyy aina meidän hankkeisiin myöskin ne väitöstutkimukset. Ja tosissaan tämmöisiä tulevaisuuden käynnistymässä olevia hankkeita on regeneratiivinen rakentaminen ja sitten Urban Mining-hanke. Karoliinan porukka on siinä niin kuin päähakijana ja me ollaan sitten osatoteuttajana, ja toivon mukaan saadaan täysimääräisenä ne toteuttaa, ja jos tosissaan saatte kalvot jakoon, niin tuosta saa perusidean siitä, että mistä näissä on kyse, ja pääsette sitten tutustumaan ja voi ottaa yhteyttä. Ja sitten AI-teema on tosi vahva, AI Champion, mikä Business Finlandin suunnalla onkin ollut käsittelyssä, ja toivon mukaan päästään toteuttamaan. On datatalouden pilotiksi työ- ja elinkeinoministeriö on valinnut, ja sen toivon mukaan hanke myöskin toteutuu, mutta erittäin mittava kokonaisuus, ja tavallaan tiedon virtauttaminen sitten tuolla koko prosessin läpi on se niin kuin ydinajatus. Ja paljon yritetään tuoda tätä tiedon virtauttamista, tekoälyn hyödyntämistä, myöskin datasiilojen purkamista täällä niin kuin ihan kaupunkikehityksen puolelle, sitten myöskin tänne tilojen käytön puolelle uuden sukupolven digitaalista kaksosta, ja tavallaan, että pystyttäisiin oikeasti, kun teknologia alkaa olla kypsä, niin hyödyntämään sitä nyt sitten sellaisessa mittakaavassa, että saadaan parempia päätöksiä aikaiseksi. Ja paljon hankevalmisteluita, siitä ainakin yksi puuttuu, ja taisi puuttua vähän useampiakin, mutta että vähän kuvaa siitä, että minkälaisten kanssa ollaan nyt tällä hetkellä tekemässä. Paljon EU-valmistelua ja myöskin puurakentaminen siellä mukana, mikä oli tuossa keskustelun aiheena, ja se on tietysti semmoinen, että siinä on paljon kyllä tekemistä, että tervetuloa puupäiville huomenna kilpailukykyseminaariin, jos haluaa siihen perehtyä lisää. Ja joo, tässä on kaikkea kivaa lisää. Kiitos paljon, ottakaa yhteyttä, jos kiinnostaa. Kiitos paljon, Antti. Tässä hengästyy, mutta oli pari minuuttia pakko säästää myös Business Finlandille ja Virpille tähän loppuun. Kyllä meidän Suomessa paljon tapahtuu. Kyllä,
tosi kiva kuulla. Ja sitten tässä olikin jo moni huomioinut tämän tutkimusorganisaatioiden ja PK-yritysten yhteistyöhaun. Tämä on yksi esimerkki, ja tosissaan joulukuussa menee haku kiinni. Ja tavallaan mitä tässä nyt haetaan, niin tämä on nyt erityisesti semmoisille PK-yritysten aktivoimiseksi, jotka eivät vielä ole niin kuin hyödyntäneet tutkimusosaamista omassa työssään. Ja tämä on niin kuin nimestään huolimatta haku on suunnattu vain tutkimusorganisaatiolle, eli rahoitamme vain tutkimusta, mutta on oleellista, että siellä on näitä PK-yrityksiä mukana. Ja on ajatuksena, että tämän kautta me saadaan sitten enemmän uusia toimijoita tähän T&K-maailmaan mukaan. Tämä on ihan meidän normaali co-research-rahoitusehdoilla menevää rahoitusta, mutta erityisesti tavoitellaan nyt näitä PK-yrityksiä. Ja tavallaan, että minkälaisia hankkeita tässä nyt rahoitetaan, niin on tavallaan ajatuksena, että on tunnistettu se tarve, minkälaista osaamista PK-yritykset tarvitsee. Mutta yrityksillä ei ole vielä valmiuksia ja kykyä ollut niin kuin sitä, hyödyntää sitä tutkimusosaamista omassa liiketoiminnassaan tai tuotekehityksessään. Ja tällä nyt on tarkoitus nimenomaan vauhdittaa tätä tutkimusosaamisen hyödyntämistä PK-yrityksissä, heidän uudessa liiketoiminnassa, mahdollisesti kansainvälisessä liiketoiminnassa. Tässä nyt ei ole aivan välttämätöntä se, että osallistuvat yritykset ovat vientiliiketoimintaa tekeviä, mutta kuitenkin pitäisi olla sen verran niin kuin kilpailukykyä, että olisi potentiaalia olla siellä maailmalla sitten. Ja tätä aihepiiriä ei ole mitenkään rajattu. Ilokseni kuulin tosissaan, että tässä oli nyt niin kuin muutama näitä rakennusalan aiheita esille ja olen myös keskustellut muutamista. Että kyllä siellä onneksi raksalaisiakin on innostuneesti mukana, että muistakaa tämä mahdollisuus. Ja tavallaan mitä tämä nyt tarkoittaa sitten yritysten osalta, koska me rahoitamme vain sitä tutkimusta, mutta tähän tarvitaan nyt niin kuin sinne tutkimuksen ohjausryhmään ja osarahoittajiksi mukaan. Ensisijaisesti PK-yrityksiä. Tässä voi olla mukana, suuryrityksiä voi olla mukana, toimialajärjestöjä, mutta se 10% osuus budjetista lasketaan vain niiden PK-yritysten osallistumisesta. Siellä voi osa panoksista olla myös tämmöistä in-kind, esimerkiksi jotain laitteita, tarvikkeita, mitkä pienentää sitä tutkimuksen budjettia. Ja tämä on kilpailtua rahoitusta niin kuin kaikki meidän rahoitukset, joten että pärjää kisassa, niin kannattaa kyllä varmistaa se, että siellä on se 10% vähintään sitä yritysrahoitusta mukana. Ja se hyödyntäminen, yksi suunta esimerkiksi on sitten se, että ne PK-yritykset pystyy tämän jälkeen tekemään sitten omia tutkimus- ja kehityshankkeitaan. Sitten viimeinen muistutus, että vaikka me aina kerrotaan näistä hauista, ja niihin on helpompi tarttua, ja me niissä määritellään, että nyt voi hakea tämmöistä ja tämmöistä, niin huomatkaa, että valtaosa meidän rahoituksesta on koko ajan haettavissa. Yritykset voi tulla niin kuin omilla hankeideoillaan ihan minä päivänä hyvänsä esittelemään niitä ja hakemaan rahaa, ja näiden yritysten ja tutkimusten yhteishankkeet, tämmöiset co-innovation-hankkeet, missä on yritys- ja tutkimushankkeita rinnakkain, niillä on myös vapaa haku koko ajan. Ja sitten näitä, tässä veturit mainittiin, josta nyt täällä lähellä tätä Kira-alaa on sitten se koneen Renaissance-veturi, niin siellä on 2 kertaa vuodessa tämmöinen co-research-haku sitten. Mutta aina on hyvä aika hakea rahoitusta ja miettiä, että mitä voisi tehdä paremmin ja mihinkä suunnata omia T&K-panoksia. Kiitoksia. Hyvä. Me ollaan jo pari minuuttia yliajalla, niin ei pidetä teitä enää liian pitkästi, mutta vedetään päivä yhteen. Olipas mielenkiintoinen 2-tuntinen. Oli kyllä. Siitä jää vielä paljon perehdyttävää jälkikäteen. Kyllä. Tosiaan tallenne jää elämään. Me saatiin hyvä kattaus myös käynnissä olevia tutkimusprojekteja, aihioita. Sieltä, jos joku kiinnostaa, niin olkaapa yhteydessä asianosaisiin. Ja Kira-ilmasto-ohjelma vielä hetken jatkuu. Kyllä. Meillä tulee vielä yksi tämänkaltainen tulostilaisuus vähän jo ensi vuoden puolella, eli 28. tammikuuta. Laittakaa Save the Dates kalenteriin, siitä tulee lisätietoja vähän vielä myöhemmin. Eli sinne nyt sitten ohjelmassa
vähän niin kuin viimeiset loput projektit ja niiden tulokset on esillä. Ja sitten on myös tulossa keväämällä loppuseminaari. Kyllä, sitä odotan innolla. Siinä olisi tarkoitus tehdä sitten vähän koontia koko ohjelman ajalta sekä mainitsinkin tuossa paneelissa, että olisi kiva kuulla vaikuttavuudesta, niin sitähän tällä hetkellä juuri aletaan arvioimaan ja siitäkin lisää sitten täällä päätösseminaarissa. Juurikin näin. Eli kiitos kaikille tämänpäiväisestä osallistumisesta. Meillä oli aktiivinen yleisö sekä paikan päällä että etänä tänään, mikä on aina kiva. Ja nähdään viimeistään sitten seuraavassa tulostilaisuudessa ja oikein hyvää loppuvuotta kaikille. Oliko täällä vielä jotain? Ei. Opetetaan tähän. Kiitos kaikille. Kiitos. Puhutaan nyt merkittävästä kehitysloikasta rakennusalalla. Kiinteistöalan toimijoiden pitää tunnistaa riskejä aikaisempaa laajemmin. Me voidaan vaikuttaa omaan ja seuraavien sukupolvien elinoloihin enemmän kuin koskaan.